hetki pieni. Koitan jakaa omalta koneeltani tämän näytön. Katsotaanpas. Noin. Pitäisi olla niin, että tällä hetkellä on näkyvissä tietokoneen näyttö, missä on nettiselain avoimena ja nettiselaimessa on sivuna kurssin muulla sivu PTJY-tietojenkäsittelyn perusteet 4 opintopistettä. Tällä kerralla katsotaan tekstinkäsittelyyn liittyviä asioita. Tekstinkäsittely on käytännössä aika laaja kokonaisuus. Se voi pitää sisällänsä tällaisia lyhyitä asiakirjoja, dokumentteja, 1- tai 2-sivuisia asiakirjoja. Sitten se voi pitää sisällänsä erilaisia raportteja, jotka on usein vähän useampi sivuisia. Sitten voi olla myöskin, tämä tekstinkäsittely pitää sisällänsä niin kuin monisivuisten teosten, muun muassa opinnäyttötyyppisten julkaisujen laatimisen, jossa on yleensä sivuja useita kymmeniä, ja niissä sitten myös joudutaan pohtimaan sitä, että mitä ne sivut numeroidaan, ja pitäisikö siellä olla sisällysluetteloa, ja pitäisikö käyttää minkälaisia otsikoita, ja kuinka monta otsikotasoa siinä monisivuisessa julkaisussa on. Tämän tyyppisiä asioita. Sekä lyhyempiä asiakirjoja, että sitten vähän monisivuisempia raportteja, julkaisuja katsotaan tällä kertaa. Mä rullaan tätä kurssin muun sivua hieman alaspäin, ja tuossa kohdassa, missä puhutaan praktiikasta, keskeisistä työvälineistä, siinä on tällainen linkki, missä lukee asiakirjat standardi SFS 2487. Tämä standardi SFS 2487 tämä liittyy nimenomaan tällaisiin lyhyisiin asiakirjoihin, jos asiakirjaa mitataan sivumäärän mukaan, niin usein tällaiset nimenomaan kaupallisessa toiminnassa tehtävät kirjeet, asiakirjat on aika lyhyitä sivumääräisesti mitattuna, pitää sisällänsä erilaisten tarjouspyyntöjen, tarjousten, sopimusten, työpaikkahakemusten, anomusten ynnä muiden vastaavien asiakirjojen laatimista ja täyttämistä. Ja siihen tämä asiakirja standardi SFS 2487 oikeastaan liittyy. Mä klikkaan tämän linkin tuosta auki. Se avaa tuollaisen sivun tähän kurssin muulle sivulle, missä on todettu, että kirjoitettaessa asiakirjoja on noudatettava Suomen standardoimisliitto SFS:n asiakirjan standardia nimeltään SFS 2487. Tämä standardi tarkoittaa sitä, että on ajateltu ja sovittu, että kun tehdään tällaisia lähinnä liike- ja kaupallisiin tarkoituksiin tehtyjä asiakirjoja, niin niissä pitäisi olla tietyt keskeiset asiat selkeästi näkyvillä. Tällaisiin keskeisiin selkeästi näkyvillä liittyviin asioihin kuuluu muun muassa otsikko, mistä näkee, että mistä tässä on kyse. Tämä asiakirjan laajuus, eli kuinka monta sivua siinä on, onko se niin yksivuinen kaikki, mikä näkyy suurin piirtein sillä yhdellä sivulla, vai onko siinä useita sivuja. Sitten päivämäärä, koska se asiakirja on laadittu. Sitten sen henkilön nimi, joka sen asiakirjan on laatinut, tai vastaavasti sen henkilön nimi, keneltä saadaan lisätietoja sen asiakirjan sisältämästä asiasta. Ja sitten laitetaan sinne se mitta-asia, mutta tämä standardi liittyy siihen, että pitäisi kaikkiin asiakirjoihin laittaa ainakin sellaiset tiedot, että tiedetään, että mihin se liittyy, eli otsikko, sitten se, että koska se on tehty, sitten kuka sen on laatinut, jotta sitten sen asian hoitaminen olisi käytännössä mahdollista ja mahdollisimman joustavaa. Tämä standardi itsessään sisältää ohjeet asiakirjan tunnistetietoihin ja tekstin vakioasetteluun. Tunnistetiedot tarkoittaa otsikkoa ja sitä, että missä on päivämäärä ja missä on sivunumero ja mihin paikkaan laitetaan se, että kuka sen asiakirjan on laatinut. Sitten myöskin yleensä näihin tunnistetietoihin kuuluu se, että mistä saa lisätietoja, eli käytännössä sähköpostiosoite, puhelinnumero, käyntiosoite, kaikki tämän tyyppiset asiat on tunnistetietoja. Sitten tämä tekstin vakioasettelu tarkoittaa sitä, että niitä asioita ei saa laittaa asiakirjaan ihan mihin tahansa paikkaan, eikä miten sattuu, vaan niiden pitäisi noudattaa tiettyä asettelumallia. Eli se, että missä paikassa on otsikko ja millä tavalla se itse teksti kaiken kaikkiaan pitäisi asetella siihen asiakirjalle, eli missä se on suhteessa vasempaan reunaan asiakirja ja miten se asiakirja oikean reunaan kulkee, niin nämä on tähän vakioasetteluun liittyviä asioita.
kuten kaikki tällaiset ohjeet, käskyt, standardit on sen tyyppistä, että niitä voidaan noudattaa tiukasti, tai sitten niitä voidaan käyttää vähän niin kuin viitteenomaisesti. Kun tämä asiakirjojen lähettäminen ainakin kaupallisessa liiketoiminnassa aika pitkälti on nykyään käytännössä sähköpostien lähettämistä. Se, että tehtäisiin oikein niin kuin asiakirja ja tulostettaisiin se paperille, laitettaisiin se kirjekuori ja lähetettäisiin vastaanottajalle, niin se on nykyään oikeastaan aika harvinaista. Sitä tehdään aika harvassa tilanteessa, mutta sen sijaan asioita hoidetaan niin, että lähetellään sähköpostia paikasta toiseen. Ja kun oikeastaan tämä sähköpostin lähettäminen ja vastaanottaminen on se kaikkein ehkä tyypillisin tapa nykyään hoitaa tällaisia kaupallisia asioita, niin silloin myöskin näitä standardiin liittyviä asioita, tunnistetiedot, vakioasettelut, niitä täytyy käyttää niin käytännössä vähän niin kuin joustavasti ja mukaillen ja sovitellen niin kuin siihen välineeseen, mitä käytetään viestinnässä. Niin näitä asioita katsoa sillä tavalla, että jos sanot vaikka sähköpostiviestejä lähetät, niin mietin vähän, että mitä sä laitat siihen sähköpostiotsikkoon, miten sä asettelet tekstin, yleensäkin sen itse asian, ja sitten laitatte sinne toki myöskin selkeästi yhteystietosi, mistä voi sinut saada kiinni, jos sinä olet se, joka tietää siitä asiasta enemmän, niin sun yhteystiedot on sitten sähköposti tai sitten puhelin tai mikä ne sitten onkin. Eli näitä täytyy käyttää vähän niin kuin suhteessa siihen, että mitä välineitä käytetään, niin joustavasti ja kuitenkin vähän niin kuin järkeä soveltaa. Tämä standardin periaatteet on sellaiset, että niitä sovelletaan sekä paperimuodossa että sähköisessä muodossa oleviin pääasiassa A4-muotoisiin asiakirjoihin. Lähtökohtaisesti ajatellaan, että se asiakirja on sellainen pystymuotoinen A4-kokoinen paperi. No, jos viestintä on tällaista WhatsApp-tyyppistä viestintää, someviestintää tai sitten vaikkapa sähköpostityyppistä, niin niissähän se asiakirja laaditaan vähän muun näköisen muotoon kuin A4-paperille, niin se ruutu on hiukan pienempi, se on se vähän niin kuin rajallinen kooltaan, niin sitten täytyy vaan miettiä, että miten mä laitan tässä sen asian selkeästi, ymmärrettävästi esille, miten otsikoin sen asian, miten laitan sen näkyville, että keneltä saa lisää tietoja ja miten se asia yleensäkin niin kuin jäsennetään niin, että se itse asia tulee mahdollisimman hyvin hoidetuksi. Tällaisia asiakirjoja on esimerkiksi organisaatioiden ja yksityishenkilöiden laatimat kirjeet, työpaikkahakemukset, tämän tyyppiset kirjeet, esimerkiksi sopimukset, tilaukset, tarjouspyynnöt, tarjoukset, lausunnot, muistiot, raportit, tällaisia asiakirjoja siis hyvin monenlaisia. Standardia noudattamalla helpotetaan ja nopeutetaan asiakirjan laatimista, lukemista ja käsittelyä. Ja kun tehdään standardin mukaan, niin ei tarvitse miettiä, että mihin mä tässä kohdassa laitan tämän otsikon ja miten mä muotoilen tämän asian, koska jos noudatat standardia, niin niitä ei tarvitse miettiä, että teet vain niin standardin mukaisesti asiat. Sitten myöskin viestin vastaanottamisvaiheessa niin tiedät suoraan, että mistä katsot, että missä on päivämäärä, missä on otsikko, missä on yhteystiedot, kun ne standardin mukaisesti niiden pitäisi löytyä samoista paikoista. Asiakirjan tunnistetiedot on standardissa keskeisiä elementtejä, joita käsitellään asiakirjan kuvailutietona. Tarkoittaa suomeksi sitä, että nämä tunnistetiedot, otsikot, päivämäärät, se, että kuka sen on laatinut, keneltä saa lisätietoja, näiden ainakin pitäisi olla asiakirjassa selkeästi näkyvillä. Tämä tavoite, mikä standardissa on sellainen, että luodaan ja ylläpidetään yhtenäisiä käytäntöjä, joita noudattamalla asiakirjasta löytää nopeasti ja helposti vakioasettelun mukaiset oleelliset tiedot. Tavoitteena on myöskin luoda malli, jota hyödyntämällä esimerkiksi asiakirjapohjat ovat valmiiksi standardoituja ja pohjatiedot on aseteltu lopullista sisällön tuottajia varten valmiiksi. Tämä on Suomen standardoimisliitto SFS-ry:n sivulta löytyvä teksti. Tällaisia asiakirjapohjia, mihin tässä on viitattu, niin niitä on esimerkiksi sellaiset, mitä monastikin yrityksissä on, että kun olet jossain yrityksessä töissä, niin siellä on yleensä asiakirjan pohja, vakiopohja, missä on yrityksen logo, yhteystiedot, katuosoitteet, sähköpostiosoitteet, kaikki tämän tyyppiset Y-tunnukset ja muut vastaavat asiat valmiiksi siellä asiakirjassa yläreunassa ja alareunassa. Tai sitten jos tämä asiakirjapohja on yhtä kuin vaikkapa PowerPointin tällainen esityspohja, niin siinäkin usein on firman logo ja päivämäärät ja tämän tyyppiset asiat valmiina. Idea on se, että joustavoitetaan, tehdään siitä työnteosta mahdollisimman nopeata ja tehokasta. Sitten se, että mitä tällainen asiakirjamalli
näyttää. Miltä sellaiset asiakirjat, jotka noudattavat tätä standardia, oikeastaan näyttää, niin sä löydät niin kuin esimerkkejä hakemalla netistä hakusanoilla SFS 2487 tai niin, että pistät Google-hakukenttään vaikka ihan vain asiakirja standardi. Tällaisilla tavalla löytyy esimerkkejä. Mutta mä klikkaan itseni taaksepäin tästä näkymästä. Menen takaisin tähän kurssin Moodle-sivulle. Tuossa olisi yksi tällainen Wordillä tehty asiakirjamalli, asettelumalli asiakirjalle, jossa avaat sen, klikkaat sen itsellesi auki, avaat sen käytännössä Wordissä. Mä olen sen avannut tässä jo valmiiksi Wordiin. Siirrän tänne sitten vaikka tänne näytön oikeaan reunaan tämän näkymän vakioasettelumallin. Sitten mä avaan tässä Wordillä toisen tiedoston, toisen tyhjän asiakirjan tähän näytön vasempaan reunaan. Ja ajatus on se, että minulla on nyt sitten Word-tekstinkirjoittelema. Tässä Word-tekstinkirjoittelemassa vähän katsonut, miltä tällainen SFS 2487 asiakirjastandardin mukainen asiakirja nyt sitten oikeastaan näyttää. Minkä näköisiä tunnistetietoja siinä pitäisi olla ja missä paikassa. Mikä se on niin oikeastaan se asian ydin. Tässä on vasemmassa reunassa nyt sitten täysin tyhjä Word-asiakirja, missä ei yhtään mitään, se on nimenomaan tyhjä. Sitten taas tässä oikeassa reunassa on tuossa kurssin Moodle-sivulta äsken avaamani vakioasettelumalli 050307 niminen tiedosto, missä on käytännössä ohjeet siitä, että miltä sen asiakirjan standardia noudattavan asiakirjan pitäisi näyttää, missä kohdassa pitäisi minkäkin tiedon oikeastaan olla. Tässä näkyy nyt sitten, että mä olen avannut tähän asiakirjan oikeaan reunaan tällaisen kommenttikentän. Tämä kommenttikenttähän on sen tyyppinen, että voi käytännössä Wordissä saada tällaiset niin sanotut kommentit näkyville tai pois. Täällä on tällainen, kun näytä kommentit-toiminto, täällä tarkista valikon alla. Jos sä sen valitset, niin sä joko näet näitä kommentteja tai sitten saat ne kerralla pois. Jos siellä on nämä kommentit pois, niin sitten tuolla näkyy kommentin sijaan tällaisia puhekuplan näköisiä kuvakkeita tässä tämän tiedoston päällä, että sä saat sen klikkaamalla avattua ja siinä näet, että mitä siinä kommentissa lukee. Tai sitten niin kuin mä olin tehnyt niin, että mä avasin tämän tiedoston, otan valikon tarkista ja sieltä näytä kommentit, niin näyttää tuossa asiakirjan oikeassa reunassa kaikki kommentit yhdellä kertaa. Näissä kommenteissa on kuitenkin käytännössä niin kuin kerrottu vähän, että miten tämä nyt sitten onkaan aseteltu. Jos mä menen suoraan niin kuin tähän tekstin sisältöön, koska tässä tekstin sisällössä tuossa keskellä siinä on vähän niin kuin kerrottu, että miten tämä yläosio on tehty, mitä tuolla yläosassa on ylätunnistealueella, tämä kulkee nimellä ylätunnistealue, siis se, joka on pystymuotoisessa asiakirjassa, siinä asiakirjan aivan yläreunassa, niin se on nimeltä tässä ylätunnistealue. Tässä kerrotaan, että miten ylätunnistelua on niin kuin käytännössä tehty ja miten sinne pitäisi laittaa. No joo, tuossa lukee, että tämä asiakirjamalli havainnollistaa Suomen standardoimisliiton asiakirjojen asettelusta julkaisemaa standardia SFS 2487, eli niin sanottua vakioasettelua. Siinä määritellään asiakirjassa esitettäville tiedolle vakiopaikat ja asettelut. Hyvä. No sitten A4-kokoisen sivun pinta jakautuu pystysuunnassa riveihin ja vaakasuunnassa sarakkeisiin. Eli tässä puhutaan riveistä ja sarakkeita. Rivit on käytännössä, jotka tässä vaakasuunnassa sitten voidaan sanoa, että pistä riville 10 jotain tai rivillä 3 lukee jotakin ja näin niin kuin tähän asetteluun liittyen niin viitataan käytännössä asiakirjan riveihin. Sitten myöskin tämä asiakirja on jaettu käytännössä sarakkeisiin. Liittyy siihen, että vaikka tässä nyt ei olekaan samanlaisia sarakkeita kuin vaikkapa taulukkolaskentaohjelmassa, että olisi selkeitä pystysuuntaisia viivoja, jotka olisi yhtä kuin sarakkeita, niin tässä nämä sarakkeet kyllä on olemassa, mutta siinä ei ole mitään viivoja sen kummemmin. Näiden sarakkeiden välin pitäisi olla 2,3 senttiä. Tässä katsotaan, miten se sarakkeiden väli on määriteltävissä, miten se voidaan tarkistaa, miten se voidaan mahdollisesti muuttaa. Ja sitten tässä viitataan siihen, että laitetaan ensimmäisen sarakkeeseen jotain ja pistä 6. sarakkeeseen jotain. Sitten sarakkeet on nimenomaan sen levyys, että niissä on 2,3 senttiä per sarake leveyttä. Ja sen mukaan tämä asettelu on käytännössä tehty. Mutta viitataan riveihin ja viitataan sarakkeisiin. Tuo R viittaa riveihin, eli rows, ja sitten sarakkeeseen viitataan
tuollaisella kuin C-llä, eli columns, sarakkeet. No joo, rivien ja sarkain kohdan perusteella, eli käytännössä tuo sarkain viittaa sarakkeeseen, niiden perusteella määritetään se, että mihin paikkaan pitäisi laittaa sivunumeroja, tekstinlaatijan nimiä, mihin kohtaan pitäisi laittaa tekstin otsikkoja, kaikki tämän tyyppiset asiat, niihin viitataan käytännössä rivin ja sarakkeen numerolla. Tämä vakioasettelumalli on sellainen, että se on todettu hyödynnettäväksi millä tahansa tekstin käsittelyohjelmalla. Tässä on sitten kuitenkin katsottu, että miten tämä tehdään tämä vakioasettelun mukainen asiakirja, jos käytössä on Microsoftin Word. Jos sulla on käytössä joku muu tekstin käsittelyyn tarkoitettu ohjelma, niin sitten pitäisi näitä samoja ajatuksia sitten niin kuin käytännössä käyttää siinä tekstin käsittelyohjelmassa. Tässä kuitenkin viitataan niin kuin Wordin valikkoihin ja se, että miten Wordin valikoissa katsotaan ja hoidetaan se asia niin, että saadaan mahdollisimman vakioasettelun mukainen tällainen asiakirjamalli luotua. Sitten tämä ohjaajat tässä on päivitetty Wordin 2013 mukaisesti. Samat toiminnot löytyy aiemmista Wordeista ja sitten soveltaa myöskin uudemmista Wordeista. Tämäkin Word, mikä tässä nyt sitten minulla on, tai hiukan tuoreempia tässä nämä valikot aavistuksen verran poikkeaa jossakin kohdassa. Hyvä. Sitten tässä mennään niin kuin tähän Wordin asetukseen, että mitä sun pitäisi oikeastaan katsoa. Asiakirjastandardia varten Microsoft Wordin oletusasetuksia tulee muuttaa. Oletusasetukset, mitä Wordissä on, eli se, että kun sä lähtisit tällaiseen tyhjään asiakirjaan kirjoittamaan, puhutaan oletusasetuksista, niin nämä oletusasetukset ei ole välttämättä ihan just sellaisia, mitä asiakirjastandardin mukaisessa asiakirjassa pitäisi olla. Oletusasetukset on aika usein niin kuin sen tyyppisiä, että ne on vähän sen tyyppisiä kuin Microsoftilla Yhdysvalloissa on päätetty. Siis tämä Word käytännössä amerikkalainen ohjelma, ja sillä sen vuoksi nämä asetukset ei välttämättä noudata nimenomaan Suomen asiakirjastandardin mukaisiin asetuksiin. Voi niin kuin ajatella, että miksi, jos mä lähtisin tuohon kirjoittaa tuohon tyhjään asiakirjaan, niin miksi se on sitten niin kuin tällaista standardista poikkeava. Se lopputulos, no se perustuu siihen, että tämä on tehty kuitenkin niin kuin maailmanlaajuiseen käyttöön, tämä Word. Suomi on kuitenkin kielialueena varsin pieni verrattuna moniin muihin isoihin valtioihin, ja sen vuoksi tässäkin nämä asettelut ei välttämättä ole Suomen vakioasettelun mukaisia. Ja siksi täytyy tietää, että miten ne niin kuin käytännössä muutetaan. Joka tapauksessa vakioasettelua käytettäessä rivivälin pitää olla 1. Tämä riviväli tarkoittaa sitä, että kun sä kirjoitat tekstiä, niin kuinka kaukana toisistaan rivit on suhteessa toinen toisiinsa. Kuinka lähellä on toisiaan, tai kuinka kaukana. Onko se riviväli harva, tai onko se kapea. Tässä esimerkki asiakirjassa, tässä asiakirjastandardi SFS 2487 tässä vakioasettelumallissa tai ohjeessa, miten tahansa, tässä riviväli on 1. Eli se näyttää näin tiivistä tai harvaa, miten nyt sitten halutaankaan niin ilmaista, niin näin tiivistä tai harvaa rivien keskinäistä etäisyyttä. Rivien välistä etäisyyttä voidaan kasvattaa ja pienentää. Tämä riviväli 1 on se, minkä mukaan tässä niin käytännössä tämä asiakirja on aseteltu ja pitäisi asetella. Se tehdään sillä tavalla, että tämä rivivälin määrittely, että otat home-välilehden, jos on englanninkielinen Word, tai jos on suomenkielinen, niin etsit tällaisen kuin aloitus. Eli tässä mä katsoin tätä tyhjää asiakirjaa, niin katson, että tässä on tämä aloitusnäkymä esillä, tämä aloituspainikkeet, eli tuossa on klikattuna valittuna tämä aloituspainike, aloitusnäkymä, näytön vasemmasta ylärannasta, ei se, joka on ihan eniten vasemmassa ylärannassa, siinä lukee tiedosto, vaan tuo toinen vasemmalta lukee, missä lukee aloitus. Sitten täältä aloituskohdasta katsot tällaisen kuin kappale. Tämä lukee paragraph, kappale, avaa alanurkan nuolesta. Eli katson, että missä tässä on kappale. Tässä paikassa näkyy kappale. Siinä on viitattu tällaiseen kuin kappaleeseen liittyviin asetuksiin tai määrityksiin. Ja sitten tämän kappaleasetusosion oikeasta alanurkasta, tuossa on tällainen pieni nuoli alaspäin, niin klikkaan siitä auki. Kliks, hiiren vasemmalla painikkeella saan tämän näköisen suorakaiteen muotoisen ikkunan näkyville, missä katsotaan, että ovatko nämä asettelut sitten sellaisia kuin pitäisi olla. Siinä lukee tällaisia asioita kuin välistys, missä tässäkin on viitattu line spacing, välistys ja riviväli. Tämä välistys ja riviväli viittaa nimenomaan siihen, että kun asiakirjassa, tekstissä on teksti, niin kuinka lähellä toisiansa nämä tekstirivit ovat.
Tuossa lukee tuossa rivivälit, välistys ja rivivälit kohdassa, että useita. Sitten tuossa mitta 1.08. Minulla on tämän näköinen. Sinulla voi omalla koneellasi omassa Wordissä olla vähän eri tavalla. Jos sä klikkaat tästä auki tämän rivivälikohden näkyy, että siellä olisi tällaisia vaihtoehtoja, että 1, 1,5, 2, niitä on vähintään, täsmälleen ja useita. Tämä useita on se, mikä minulla on tällä hetkellä valittuna, että useita tarkoittaa sitä, että sä voit ihan vapaasti valita tästä mittakohdasta näistä eri vaihtoehdoista. Mutta jos mä valitsin vaikka 1, niin mä valitsin tuosta tämän 1, eli nimenomaan tässä pitäisi olla 1, riviväli 1. Sitten tässä esikatseluikkunassa näkyy, että jos sulla on riviväli 1, niin se tarkoittaa sitä, että tekstirivit ovat näin lähellä toinen toisensa. Tässä on se kappale, mitä sä niin kuin katsot. Sitten tuossa näkyy, että sitä edeltävä kappale, sen jälkeen tuleva seuraava kappale näyttäisi ton näköiseltä. Jos sä kokeilet, niin sitten ihan mielenkiinnon vuoksi, että miltä nämä näyttänyt, jos otat tuosta puolitoista ja näkyy, että rivivälin etäisyys on isompi. Jos valitset 2, niin näkyy, että se on vielä isompi. Eli tähän liittyy tämä riviväli. Mutta tässä pitäisi olla siis 1. Katsot, siellä on 1 tuossa kohdassa. Sitten tässä on muutakin, mitä sun pitäisi katsoa. Paitsi että tämä riviväli 1, niin tässä nyt katsotaan ainoastaan niitä asioita, mitä niin kuin tämän vakioasettelun asiakirjastandardin näkökulmasta pitää niin kuin nimenomaan huomata katsoa. Eli katso, että tämä rivivälistys, riviväli on 1, se on yksi kohta, mikä sun pitää tsekata. Löytyy siis täältä aloituskappale. Tästä osiosta klikkaat tuon auki, niin saat tämän kappaleikkunan esille. Sitten katsot, että riviväli on 1. Jos se ei ole, niin muuta se 1. Sitten sen jälkeen katsot, että sarkaimet ovat 2.3. Sarkaimet löytyy tuosta tämän ikkunan vasemmasta alarukasta. Tuossa painikkeessa, missä lukee sarkaimet. Jo 3 pistettä, kun klikkaat tämän auki, niin sitten aukeaa uusi ikkuna, missä näkyy, että mitkä ovat ne sarkaimet, mitä sinulla tässä oman tekstinkäsittelyohjelman kohdalla on tällä hetkellä oletuksena, jotka on asetettuna. Jos siellä on, että 2,3 senttiä, niin se on ok, mitään ei tarvitse muuttaa. Mutta jos siinä on jotain muuta, niin se täytyy niin kuin käytännössä pyyhkiä tämä tuosta pois. Vedät hiirellä tämän alueeksi, painat deleteen näppäimistä, jota hävität siitä kokonaisuudessaan ja kirjoitat tähän tilalle 2,3 näin. Sitten kun klikkaat johonkin muuhun paikkaan, viet kursoon, niin siihen jää käytännössä 2,3. Mutta jos tässä oli niin kuin 2,3 ja vieläpä vaikka yksikkönä cm-senttimetri, niin taas on käytännössä oikein. Nämä kohdat tässä, tasaus, täytemerkki, näitä ei tarvitse muuttaa. Tasaus, vasen tarkoittaa sitä, että kun viet kursorin tähän asiakirjan päälle, tuossakin minulla näkyy asiakirjan päällä, että siinä on tällainen musta pieni pystyviiva. Toi kursorin sijainti tarkoittaa, että jos mä jotain lähden kirjoittaa näppäimistä, että sinne teksti tulee tähän paikkaan, niin tämä vasen tarkoittaa sitä, että siinä paikassa, missä se kursori on, missä on ihan tuossa tämä sarkain kohta, niin siihen paikkaan sitten niin kuin siitä vasemmasta reunasta lähtee teksti sitten niin kuin tänne oikeaan suuntaan. Jos sä oot kiinnostunut, voit kokeilla näitä ja sitten käytännössä vähän testailla itse, että miten ne toimii, mutta mä nyt käytännössä pidän vähän niin kuin katseen pallossa, eli katson niitä asioita, mitä pitää laittaa kohdalle. Eli tässä on sarkaimet 2,3. Jos siinä on 2,3, niin ei tarvitse mitään tehdä. Voit todeta, että hyvä, ok olla. Tai jos se jotain muuta, niin sitten kirjoitat tuonne 2,3 ja painat ok, niin se on siitä eteenpäin sitten 2,3. Sitten tuossa on vielä tuollaiset asetukset kuin sivun marginaalit. Tämä sivun marginaali tarkoittaa sitä, että kun on asiakirja, niin paljonko siinä on tyhjää täällä asiakirjan vasemmassa reunassa, paljonko yläreunassa, paljonko alareunassa, paljonko täällä asiakirjan oikeassa reunassa on tyhjää. Ja tämä sivun marginaali viittaa siihen, että paljonko se on tyhjää niin kuin vasemmalla reunalla, oikealla reunalla, yläreunassa ja alareunassa. Ne kannattaa käydä katsomassa. Katsotaan tuollaista kuin page layout välilliseltä sivun asettelu välilliseltä. Tässä Wordissä, mikä mulla on täällä, ei lue missään valikoissa sivun asettelua, eikä page layout, eikä koska tämä suomenkielinen Word, mutta jos tämä suomenkielinen, tässä pitäisi lukea sivun asettelu, tässä lukee sen sijaan asettelu, mä klikkaan sitä, mä klikkaan asettelu tästä omasta Wordista ja näen, että aha, täällä vasemmassa reunassa näkyy tällainen kuin sivun asetukset, eli hieman niin kuin soveltaen nämä valikkojen nimet on vähän muuttunut uudemmissa Wordissä näköjään, ja sitten täältä valitaan tämä vaihtoehto reunukset. Kun klikkaan tämän reunukset, niin sitten tuossa näkyy, että tuossa on erilaisia reunusvaihtoehtoja
tarjolla olisi tällainen normaali, missä on yläreunassa 2,5 senttiä tyhjää, vasemmassa reunassa 2 senttiä, alareunassa 2,5 senttiä, oikealla 2 senttiä. Tämä on Microsoftin näkemyksen mukaan normaali. Sitten on kapeat, keskitason ja leveän marginaalin asettelut. Sitten on tällainen peilikuvatyyppinen asettelu. Tämä peilikuva liittyy siihen, että jos tehdään monisivuinen asiakirja, missä on käytännössä aukeaman vasen reuna ja oikea reuna, niin miten sitten niin kuin tämä tällainen aukeamatyyppinen asiakirja pitäisi asetella? Että onko niin, että siinä on niin kuin sitä nitomista varten, jos ajatellaan, että se on niin kuin kirjatyyppinen julkaisu, niin nitomista varten siinä keskellä tilaa niin kuin käytännössä niin kuin liitteen varten tai liimasaumaa varten tai jotain kiinnittämistä varten, ja silloin tehdään yleensä tällainen peilikuvatyyppinen asettelu. Niin että jos siinä sisämarginaali, sisäreuna on vähän niin kuin isompi, siellä on enemmän tyhjää siis, niin sitten se on niin kuin peilikuvana vasemmalla ja oikealla sivulla. Tämä peilikuvatyyppinen asettelu liittyy nimenomaan tällaisen niin kuin monisivuisen julkaisun tekemiseen. Jopa niin, että jos ajatellaan nyt sitten Turun yliopiston kauppakorkean opinnäytetöitä, niissä nimenomaan ne julkaisut on monisivuisia raportteja, opinnäytetöitä, ja sitten ne ideotaan kirjatyyppisesti niin, että se on vähän niin kuin kirjatauke, että siinä on vasen sivu ja oikea sivu, ja sitten siinä keskikohdassa on enemmän tyhjää tilaa tämän asiakirjan sitomista selkämyksen liimaamista varten. Eli nämä opinnäytetyöt on esimerkiksi sen tyyppistä, että niissä on tällainen peilikuvatyyppinen asettelu. Mutta usein tällaiset normaali asiakirjat, tyyliin työpaikkahakemukset, tarjoukset ynnä muut vastaavat asiakirjat on sellaiset, että ne on aika pitkälti niin kuin yksisivuisia, tai sitten 2-3 sivuisia, mutta kuitenkin niin, että niissä ei ole sen kummemmin niin kuin tällaista peilikuvatyyppistä asettelua. Mutta siellä pitäisi olla, niin kuin tuossa ohjeessakin lukee, että pitäisi olla niin, että se on yläreunassa sentti, alareunassa 1 sentti, vasen reuna 2 senttiä ja sitten oikea reuna 1 sentti. Tässä näkyy, että mikään ei ole oikein niin kuin sellainen, että siinä olisi niin kuin tällaiset senttimäärät. Sun pitää valita tämä mukautetut reunukset vaihtoehto. Mä teen näin. Sitten tulee tällainen näkymä, missä lukee ylhäällä sivun asetukset. Sitten sä voit tähän laittaa, että yläreunaan pitää laittaa sentti. Sä voit suoraan kirjoittaa tuohon päälle, missä mullakin lukee 2,5 senttiä. Voit joko lähteä tuossa niin pienentämään. Näet, että millikerran sä voit pienentää, että voit suoraan vetää tuohon alueen päälle. Jos on alueen määritys, vedät sen sinisellä alueeksi, kirjoitat suoraan vaikkapa 1. Sitten tuohon vasempaan reunaan pitää olla 2 senttiä. Alareunassa pitää olla sentti ja oikeassa reunassa pitää olla sentti. Siinä ei tarvitse väkisin koettaa kirjoittaa mitään cm-yksikköä. Siinä oletuksena on, että se on senttimetriyksikkö. Tämä yksikkö, että onko se niin senttejä vai vaikkapa tuumia käytössä, niin taas sellainen, että se muutetaan sitten taas täällä tiedostoasettelussa. Että voidaan niin asetella sillä tavalla, että on koko asiakirjassa missä tahansa paikassa mittayksikkönä sentit, niin kuin tässä näkyy olevan oletuksena, tai sitten voidaan tämä oletusmittayksikkö muuttaa esimerkiksi tuumiksi. Jos on sentit mittayksikkönä, niin okei, sillä mennään. Tässä ei tarvitse erikseen laittaa nyt sitten, että tämä ykkönen tarkoittaa sitä, että siellä on 1 sentti. Sidontareunuskohdassa voi olla ja pitääkin olla 0 senttiä. Tämä sidontareunus tarkoittaa sitä, että jos olisi monisivuinen asiakirja, missä on vasen ja oikea reuna, niin tehdäänkö siihen vielä sitten sen vasemman ja oikean reunan sitomista varten niin erikseen tilaa sitä varten, että jos siihen vaikka laitetaan niitteen, niin sitten niitit teemme käytännössä niin kuin tekstin päälle. Jos sidontareunassa on 0, niin ajatellaan, että ei niitä huomioida laisinkaan. Tämä on hyvä näin. Sitten se voi ottaa kantaa, että onko asiakirja pystysuunnassa vai onko se vaakasuunnassa. Normiasiakirjat on pystysuunnassa. Sitten, että onko sivuja useita, onko peilikuva reunuksiin, onko 2 sivua arkille, tehdään niin sillä tavalla, että vähän niin pienennetään, että yhdellä sivulla on käytössä niin 2 sivun edestä tekstejä, näitä ei tarvitse tehdä, että riittää, kun tässä on tämä normaali määritys, niin hyvin menee. Tuossa esikatselun näkymästä näkee, että miltä näyttää. Tämä vasemman reunuksen 2 senttiä näkyy tuon kokoisena marginaalina, sitten tuo sentti yläreunassa, oikeassa reunassa ja alareunassa, se on itse asiassa varsin vähän. Eli se sentin verran tyhjää tilaa, sentin verran marginaalia tai reunusta ei ole mikään kauhean iso tyhjätila laisinkaan. Se on kuitenkin sen kokoinen tyhjätila, mitä tämän vakioasettelun mukaan pitäisi olla. Ja sitten tämä kohdistuu koko asiakirjaan. On sinne sitten sivuja niin kuin 1 sivu tai 100 sivua tai jotain siitä välitä, niin kaikille sivuille niin kuin nämä samat asetukset. OK:lla kuittaat ja sen jälkeen sen myötä sitten on niin, että tässä asiakirjassa on täällä yläreunassa
sentin verran tyhjää tilaa. Asiakirjassa on tässä vasemmassa reunassa 2 senttiä tyhjää tilaa. Täällä oikeassa reunassa sitten myöskin jää sentin verran tyhjää tilaa ja sitten asiakirjan ihan tuolla alareunassa siellä on sentin verran tilaa myöskin sitten. No sitten tässä on todettu tässä vakioasetteluohjeessa, että tekstipalsta sarkan kohdasta C2. Tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että kun tässä lukee tämä asiakirja havainnollistaa Suomen standardoimisliiton asiakirjan asettelusta julkaisemaan standardi SFS 2487, niin tämä teksti, eli tekstipalsta, se alkaa kohdasta C2, niin tämä on niin ajateltavissa sillä tavalla, että tässä on erilaisia sarkainkohtia. Ensimmäinen sarkainkohta, eli se, mistä teksti alkaisi niin kun, silloin, kun lähdettäisiin suoraan kirjoittamaan, niin se on sarkainkohta 0, se ei ole siis 1. Seuraava on 1, sitten on 2, 3, 4, 5, 6. Aina 2,3 sentin välein. Jos laitetaan tekstin, niin sitten lähtökohtaisesti tekstin pitäisi alkaa tuosta kohdasta C2, eli toisesta sarkainkohdasta. Sitten se, että miten sitten teksti saadaan alkamaan niin kuin sarkan kohdasta C2, niin sillä tavalla, että sisennetään käytännössä Homen välillisen aloitussivulta. Eli jos mä nyt sitten halusin aloittaa tekstin kohdasta C2, nyt mulla on kursori tuossa tyhjässä asiakirjassa kohdassa C0, eli vasen marginaali on tässä paikassa 2 senttiä täältä vasemmasta reunasta. Marginaalin näkökulmasta tuo kohtaan C0, eli sarkan kohta 0. Jos mä haluaisin aloittaa tekstin niin, että teksti alkaisi sarkan kohdasta C2, niin mä ottaisin esille tämän aloitusnäkymän täältä ja sitten lisäisin tätä sisennystä. Lisäisin sarkainkohtia näistä painikkeista. Täällä niin kuin lisätään tai suurennetaan sisennystä ja tuolla sitten pienennetään sisennystä. Painasin tästä 2 kertaa noin. Nyt sitten kursori on käytännössä sarkainkohdassa C2. Jos meni vähän niin kuin liikaa, että hups menikin noin paljon, niin sitten saat tällä niin kuin paketettu. Nyt se on taas sarkainkohdassa C2, nyt se on sarkainkohdassa C1, nyt se on sarkainkohdassa C0. Niin tähän viitataan tällä sarkainkohdan niin kuin pienentämisellä ja suurentamisella. Näillä painikkeilla tämä homma tehdään. Sitten aika usein myöskin sarkainkohdan niin kuin suurentaminen ja pienentäminen tehdään yksinkertaisesti näppäimistöä käyttää, että painetaan näppäimistä tätä Tab-painiketta. Katsot näppäimistön vasenta reunaa, niin siellä on tällainen painike, missä lukee Tab, eli tabulaattori, joka on suomeksi yhtä kuin sarka. Jos sitä painat, niin näkyy, että aha, nyt sitten tämä kursori, se mihin teksti tulisi, jos kirjoittaisit, se hyppäsi yhden sarkaimen sisällä päin, se siirtyi sarkan kohtaan C1, jos se oli alun perin C0, painat toisen kerran, niin se hyppää taas yhden sarkan kohdan eteenpäin. Nyt se on käytännössä C2. Sitten jos haluaisit niin pakittaa taaksepäin, niin sä pääset niin pakittaan niin, että painat tuosta näppäimistä niin sanottua backspace-painiketta. Tämä backspace-painike on se, joka peruuttaa vasemmalle päin tai tavallaan niin kuin kumittaa siitä tekstistä merkkejä, tekstiä, toimintoja yhden kerrallaan pois tuonne vasemmalle päin. Tämä backspace-painike löytyy tuosta Enter-näppäimen välittömästä läheisyydeltä Enter-näppäimen yläpuolelta useimmissa näppäimistöissä. Tämä ainakin mun tällaisessa pöytäkoneen näppäimistössä se löytyy tuossa tuon Enter-näppäimen välittömästä läheisyydestä sen yläpuolelta. Tai sitten, jos oli niin kuin tabilla sisälletty, niin sitten sä voit myöskin niin kuin vaikka näiden kanssa sitten, se ei onnistunutkaan. Sen täytyy nimenomaan näppäimistöä käyttää, niin kuin tämä näppäimistöllä tehty sisennys myöskin näppäimistöä käyttää näköjään poistaa. Että näinpä. Näin niin oppii käytössä uutta minäkin. Että. Joo. Tuossa sitten niin kuin huomattavan paljon myöskin niin kuin lähdetty kikkailemaan sen kanssa, että voi tehdä tällaisella näppäinyhdistelmällä Ctrl-M kertaa 2 erityyppisiä asioita. Eli aika monet asiat on sellaisia, että sitten jos sä paljon kirjoitat tekstiä, paljon käytät tiettyjä ohjelmia, niin sitten sä voit opetella tällaisia pikanäppäinyhdistelmiä, erilaisia näppäinyhdistelmiä, painat Ctrl-painikkeen pohjaan jotain näppäintä, ja sitten tapahtuu yhtälön toista asiaa ilman, että tarvitsee niin kuin aina valikosta niin kuin lähteä katsoa, että missä valikossa se löytyy, ja sieltä valikosta sitten valita toimintoja kliksuttelemalla niitä, että kyllä se tulee tottuneet tekstinkäsittelyt, tottuneet taulukkolaskentohjelman käyttäjät opettelevat tällaisia pikanäppäinyhdistelmiä, ja sitten se käytännössä niin nopeuttaa sitä työskentelyä. Tällaisten pikanäppäinyhdistelmien opettelu, niin ei se ole suinkaan mitenkään niin kuin pakollista, ja esimerkiksi mä itse en kauhean montaa pikanäppäinyhdistelmää ole opetelussa, koska
näen, että mä pärjään kyllä muutenkin. Että usein esimerkiksi tekstin tuottamisessa, tekstin kirjoittamisessa se pääpaino sitten kuitenkin niin kuin menee sinne, että sä jäät pohtimatta, mitä tässä nyt sitten oikeastaan kirjoittaessa, mitä pitäisi sanoa ja miten se asia nyt sitten ilmaistaan niin kuin mahdollisimman selkeästi ja ymmärrettävästi. Ja se tekstin tuottamisen nopeus, niin ainakin mulla itselläni, niin menee aika pitkälti siihen, että mä pohdiskelen, että mitä tässä pitikään sanoa ja miten mä sen asian nyt sitten ilmaisen niin kuin selkeästi. Että se, että miten sen niin kuin asia niin kuin tehdään, mistä paikassa pitäisi asiakirjassa olla, missä sarkan kohdassa, millä rivillä, niin se on toki tärkeää, mutta se ei ole se aivan tärkein asia kuitenkaan viestin välittämisen tuloksen näkökulmasta. Se, että asia menee perille ja hommat tulee hoidettu, niin se on sitten kuitenkin ehkä tärkein asia. Sitten puhutaan sivuotsikoista. Tämä sivuotsikko nyt sitten tarkoittaa tämän näköistä esitystä, mitä tässä tämän ohjeenkin kakkossivulla on, että sivuotsikko on vähän niin kuin toi otsikko tuossa, missä lukee sivuotsikot, tai tuo otsikko, missä lukee jatkosivut. Tämä sivuotsikko tarkoittaa sitä, että kun teksti on tuossa C2-kohdassa, niin sitten siinä nämä otsikot voi olla sitten käytännössä niin kuin tuossa enempi vasemmassa reunassa, alkaen tuosta C0. Jos tehdään oikein niin kuin tiukasti tällaisen asettelun mukaisesti, standardin mukaisesti, niin sitten nämä sivuotsikot pitäisi olla samalla rivillä, mitä tuo tekstikin. Tämä on käytännössä kuitenkin niin aika vaikea toteuttaa. Ja tässä on kyllä ohjeet, että miten sä teet tällaisen niin sanotun riippuvan sisennyksen. Menet aloitusvälilehdelle, siellä olet kappale, sitten sieltä sisennys, mukautettu, riippuva sisennys 4.6. Tämä on niin kuin mahdollinen tehdä, mutta se on käytännössä aikamoisen kikkailun takana, minkä vuoksi aika usein asiakirjassa tehdäänkin niin, että jos siellä otsikoita, niin otsikko on vähän niin kuin omalla rivillä ja sitten se teksti on käytössä niin kuin omalla rivillä. Niin tällaisia riippuvia otsikoita, niin niitä toki voisi käyttää, mutta harva niitä käyttää yhtään missään. Niin tässäkin, jos käyttää tätä ohjeen eka sivu, niin tuossa näkyy, että siinä on tällainen otsikko, missä lukee asiakirjastandard SFS 2487. Tämä otsikko on omalla rivillä. Sitten tuossa on otsikko, missä lukee vakioasettelu. Se on omalla rivillänsä. Siinä samalla rivillä ei ole yhtään mitään muuta. Sitten itse teksti, tämä asiakirja oli havainnollistaa ja niin päin pois, alkaa omalta riviltänsä. Usein tehdään niin, että otsikot on omalla rivillä ja sitten tekstit alkaa myöskin niin omalta riviltänsä. Sitten voi olla sillä tavalla, että niin kuin tässäkin, että nämä itse otsikot alkaa niin tuosta C0, ihan asiakirjan vasemmasta marginaalista, niin vasemmasta marginaalista kuin mahdollista, sitten teksti alkaa tuosta niin kuin kohdasta C2. Paljon näkee myöskin ihan sen näköisiä asiakirjoja, että kaikki alkaa vaikkapa samasta paikasta vasemmasta reunasta, C0. Ei ole niin, että sitten teksti olisi jotenkin niin kuin sisennetty. Se on myöskin niin kuin hyvin tyypillistä, eli otsikot alkaa kaikki vasemmasta marginaalista, vasemmasta reunasta, 2 sentin päältä tuosta reunasta, ja sitten tekstit alkaa myöskin suoraan siitä alta. Kuitenkin niin, että otsikot on omalla rivillä ja sitten teksti on omalla rivillänsä. Mutta tosiaankin, niin, kuten sanottu, niin jos tarkkaan odotettaisiin näitä asettuja, niin pitäisi olla tällaisia riippuvia otsikoita, jotka on sellaisia, että harva niitä käyttää, koska niitä on aika vaikea niin saada käytännössä kunnolla toimimaan. Nämä opinnäytetyöohjeetkin on sen tyyppisiä, että siellä on otsikot ihan vaan kukin otsikko omalla rivillänsä ja teksti alkaa aina automaattisesti vasemmasta reunasta. Jos sä teet asiakirjoja, joita sä lähettelet vaikkapa sähköpostilla tai varsinkin silloin, jos se viestintä pohjautuu sähköpostiin, niin siellä sähköpostissa sen kummemmin mietit, että mikä tässä nyt onkaan niin kuin C0 ja C1 ja C2, vaan kaikki oikeastaan kirjoitetaan siihen sen viestiruudun suurin piirtein vasempaan reunaan, että otsikko omalla rivillä, niin sitten se asia kirjoitetaan siihen sitten mahdollisimman selkeästi suoraan vasempaan reunaan. Eli nämä sisennykset C2 tekstin osalta aika usein liittyy tällaiseen asiakirjan paperin tekemiseen, jossa lähetät sen asian vaikkapa ihan vain sähköpostina paikassa toiseen, ilman että mitään asiakirjaa oikeastaan tehdäänkään, mitä tiedostoa, mitä käsiteltäisiin, niin sitten siinä jää vähän pohdittavaksi, että entäs sitten, jos mä kirjoittaisinkin kaikki vaan ihan tuohon vasempaan reunaan, koska se on niin kuin nopeampaa ja siinä on vähempää mitään kikkailemista. Erityisesti voisin sanoa, että otsikot kannattaa tehdä niin, että pistää otsikot omalla rivillensä ja silloin sä pääset niin kuin aika paljon nopeammin siihen että asiaan. Näiden sivuotsikoiden käyttäminen, niin se on aika paljon kikkailun puolella. Sitten tässä on kerrottu, että jos on jatkosivuja, eli jos se asiakirja onkin niin kuin monisivuinen, että se ei olekaan niin kuin yhdelle sivulle, yhteen A4 mahtuva se asia, niin sitten voi olla 2 tai useampi sivuisia asiakirjoja. Jos on 2 tai useampia sivuisia asiakirjoja, niin pitäisi merkata myöskin niin kuin tämä sivujen määrä tunnistetietoihin Wordin ylätunnistetyökalulla. Tämä
sivujen määrä näkyy esimerkiksi tässä esimerkissä, niin että tuossa kohdassa näkyy, että nyt ollaan kakkossivulla, ja sitten tuossa sulkujen sisällä on sivujen kokonaismäärä tässä asiakirjassa. Ja tuo kakkonen tuossa, ensimmäinen viittasi, että ollaan sivulla numero 2. Sitten tuo toinen kakkonen, mikä sulkujen sisällä kertoo, että tässä asiakirjassa on kaiken kaikkiaan 2 sivua. Ja nyt ollaan sivulla 2. Jos mennään tähän ekalle sivulle, näkyy, että tuolla samassa paikassa näkyy, että nyt ollaan sivulla 1. Sitten tuossa sulkujen sivulla näkyy, että tässä asiakirjassa on kaiken kaikkiaan 2 sivua. Monisivuisissa asiakirjoissa on tapana laittaa myöskin tämä sivunumerointi, mistä sitten päättelee, voi nähdä, että kuinka monta sivua siinä on ja missä järjestyksessä ne sivut sitten pitäisi olla. Että jos henkilö vaikkapa tulostaa sen asiakirjan paperille ja että monta paperia paperit putoaa lattialle, niin missä järjestyksessä ne paperit pitäisi laittaa suhteessa toinen toisensa, jotta sivut tulisi oikeassa järjestyksessä. Jos on yksivuinen asiakirja, niin ei sinne välttämättä tarvitse laittaa sivunumeroita laisinkaan. Se näkee niin kuin suoraan, että aha, tuosta se itse asia alkaa, tuossa on otsikko ja tuolla sitten on niin kuin käytännössä allekirjoitussa tuolla paikassa se koko asiakirja sitten käytännössä loppuu. Tuossa sitten kertoo, että jos sä nyt sitten näitä sivunumeroita laitat, niin miten ne pitäisi laittaa, mihin paikkaan ne pitäisi laittaa ja muutenkin mitä pitäisi laittaa mihinkin paikkaan. Palaan tähän sivunumerointikohtaan hetken päästä. Tullaan tämän ihan tuonne yläreunaan asti, tämän ohjesivun siis, tämän vakiosetteluun liittyvän ohjeen. Ja sitten katso, mitä tuossa ylhäällä lukee. Tuossa näkyy tällainen viestinnän opintojakso, lähiosoite, postinumero, postinumero paikka, puhelin, sitten tuossa lukee ohje, tuossa lukee päivämäärä, se päivämäärä, jolloin tämä ohje on tehty, ja tuolla näkyy sitten se, että kuinka monta sivua tässä ohjeasiakirjassa on, ja sitten millä sivulla nyt tällä hetkellä ollaan. Mä tapanan näitä asioita tähän omaan tyhjään asiakirjaan. Tässä samassa tyhjässä asiakirjassa on nyt sitten sivunumerot määritetty, että se on sivunumerointi. On rivinumerot määritetty, että rivinumerointi tai rivien välinen etäisyys suhteessa toisensa on 1. Rivivälistys on siis 1. Sitten on laitettu sarkankohdat paikalle. Sitten on laitettu nämä sivuasetukset, eli marginaalit vasemmassa reunassa 2 senttiä, marginaalia yläreunassa sentti, oikealla sentti ja alareunassa sentti. Mutta sitten tässä ei olekaan yhtään mitään sisältöä sen kummemmin. No niin, tähän laitetaan sitten käytännössä niin kuin se asia, mihin tämä liittyy. Jos tässä on vaikkapa nyt sitten kyseessä PTJY tietojenkäsittelyn perusteet kurssista, niin voisin tähän laittaa tämän asian niin kuin näkyville tuohon. Tähän paikkaan, mikä tässä lukee viestinnän opintojakso, tai mä kirjoitin tähän PTJY tietojenkäsittelyn perusteet, niin tähän paikkaan laitetaan niin kuin yleensäkin asia, joka kertoo, että mihin tämä liittyy. Eli tämä on tunnistetieto, joka kertoo, että mihin asiaan tämä nyt sitten oikeastaan liittyy, mihin kokonaisuuteen, mihin keissiin, mihin tarjoukseen, mikä se asia sitten onkaan. Tai sitten tähän laitetaan se, että kuka sen on tehnyt, laatijan nimi. Aika usein myöskin tähän laitetaan laatijan nimi tuohon paikkaan. Mä voisin tuohon laittaa vaikkapa Seppo Sirkemaa. Jos mä tekisin vaikkapa työpaikkahakemuksen, niin mä kirjoittaisin tuohon paikkaan Seppo Sirkemaa. Ekalle riville C0. Eli tämä eka rivi on käytännössä tässä paikassa, missä kursori on. Sitten C0 on se paikka, missä kursori on, kun ei ole mitään niin tällaisia sisennöksiä suoritettu näitä painikkeita painamalla laisinkaan. Niin tuohon paikkaan laittaisin oman nimeni. Tai sitten, jos on vaikkapa joku kurssi tai keissi tai muu vastaava, mitä tässä nyt käsitellään, niin tuohon sitten niin kuin sellaisen tunnistavan tiedon, joka niin kuin mahdollisimman yksinkertaisesti kertoo, että mistä asiasta on kyse, mihin asiaan tämä nyt oikeastaan liittyy. Ja sen jälkeen niin kun mä veisin kursorin tuohon, tämä on aika keskellä tätä näkymää. Tuossa paikassa, tuossa sarkan paikassa mä painan niin tabulaattoria tuosta näppäimessä ja tappainiketta. Tämä olisi yhtä hyvin voinut painaa näitä suuren sisäänpainiketta suurin piirtein tähän paikkaan. Siihen paikkaan mä kirjoittaisin tämän asiakirjan otsikon. Sellaisen, joka kertoo, että mistä tässä asiassa nyt sitten on kyse. Vaikka näin, että asettelumalli tai ohje tai vaikkapa hakemus tai anomus tai reklamaatio tai joku tällainen, joka yleensä kyse on tällaisesta yhden niin kuin sanan mittaisesta vähän niin kuin otsikosta, joka jollakin tavalla naulitsee ja kertoo, että mistä tässä nyt oikeastaan kyse. Sitten sikäli kun tähän laitetaan sivunumerointi, mä painan sen sisällöstä lisää, tai vaikkapa tätä suuren sisällöstä painiketta, ei niin,
perun painankin käytännössä näppäimistä tätä tabulaattoripainiketta, tab-painiketta. Ainakin omalla näppäimistä lukee tab, jos on suomenkielinen näppäimistä, siinä lukee sark, niin kuin sarkaimet. Ja sitten sisäinen kursorin käytännössä tuonne paikkaan ja tähän paikkaan sitten laittaisi niin kuin sivunumeroinnin. Voisi tulla mieleen, että laitetaan sivunumerointina niin käsipelille, että tämä on niin 1, niin nyt ollaan sivulla 1, mutta tämä ei ole ehkä sitten kuitenkaan niin pitkässä juoksussa se ehkä kaikkein paras tapa käyttää sivunumerointia, vaan kannattaisi käyttää automaattista sivunumerointia. Tässä ohjeessa on kerrottu, että miten tällainen sivunumerointi nyt sitten oikeastaan pitäisikään laittaa. Tämä sivunumerointi laitetaan R3, tai siis tuossa toi 1 viittaa siihen, että riville 1. Tämä R3 tarkoittaa oikeastaan sitä, että nyt kun ollaan tässä, niin kuten tässä esimerkissä näkyy PTY-tietojenkäsittelyn perusteet asettelun malli, tämä itse asiassa ensimmäinen rivi, mutta tarkalleen ottaen, jos laskettaisiin tuosta näytön ylärannasta, niin on eka rivi, toinen rivi ja tämä on 3. rivi. Ja se 1 sentin tyhjä marginaali, siihen käytännössä mahtuu 2 ykkösen rivin välillä kirjoittua riviä, joita siihen ei voi kirjoittaa, koska se on tyhjä alue, se on niin kuin ylämarginaali. Mutta tuo merkintä R3 sulussa 1 tarkoittaa sitä, että ekalle riville kirjoitat sinne sivunumeron, tai laitat sivunumeron, ja sitten itse asiassa se eka rivi on tuolla niin kuin rivi 3, jos tarkalleen ottaen lähdettäisiin oikein niin kuin hiuksia halkamaan, että kuinka monessa rivi se onkaan. Se on niin kuin käyttäjän näkökulmasta eka rivi, millä voi jotain kirjoittaa, mutta tarkalleen ottaen se on niin kuin rivi 3. Ja sitten tässä C7, eli sarkain kohta C7, 7 sarkain. Siinä on 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7 sarkain kohta. Sitten tuossa viitataan, eli 16,1 sentin päästä tuosta vasemmasta reunasta. Se, että kuinka monta senttiä tänne vasemmasta reunasta, niin sitä on hiukan niin kuin vaikea sanoa. Sitten se myöskin niin kuin on vähän asia, joka liittyy siihen, että minkälainen tämä näkymän zoomaustaso on, että onko tämä näkymä niin kuin vähän kauempana tai lähempänä sinua, tämä Wordin näkymä. Zoomaustasoahan pystyy käytännössä siirtämään niin kuin ihan puhtaasti näitä zoomin painikkeita painamalla, niin se, että onko tämä nyt sitten niin kuin tällä hetkellä tämä sijainti niin kuin 16,1 senttiä vai ei ole, niin sitä on hieman niin kuin vaikea sanoa, mutta tänne saa sitten myöskin niin kuin näkyvillä, jos nyt sitten muistelen, missä se olikaan. Pieni hetki, mä joudun nyt sitten, oli se tässä. Jos valitset täältä tämän näkymän näytön, niin voit ottaa tuosta tuollaisen kuin viivain. Klikkaat siihen tämän viivain, niin sitten tulee näkyville tällainen viivain lisätoiminto, joka kertoo, että missä paikassa kursori on. Nyt tässä näkyy itse asiassa, että katsopa vaan. Nyt näkyy, että tuossa paikassa, missä mulla alkaa tuo PTY-tietojenkäsittelyn peruste, niin tämä itse asiassa 2 sentin päästä tuolta vasemmasta reunasta. Tuossa on 2, 1,5, 1, 0,5, tuossa on 0. Eli 0 kohta, tämä C0 itse asiassa niin tuossa paikassa on 2 senttiä tuossa vasemmasta reunasta. Sitten kursori on tällä hetkellä tuollaisessa, kun on 16,1, 16,1 sentin päässä tuosta 0 kohdasta. Ja sitten tuossa vastaavasti tässä viivaimessa, tämä on siis kun tuossa valittuna näytä, ja viivain englanninkielessä taisi olla, että ruler, tämä kulkee ruler nimellä tämä viivain, niin näkyy, että tuossa on todellakin niin kuin tuossa yläreunassa tämä tyhjä tila, niin se on 2 senttiä tyhjää tilaa, ja tuosta kohtaa niin on niin tämä 0 kohta, että siitä lähdetään niin tuossa senttiä, 2 senttiä, 3 senttiä, näin päin pois alaspäin mentäessä. 16,1 sentin kohdalla. Sarkain kohta C7, 7 sarkain tuolta niin tuosta kohdasta lukien, 2,3 sentin välein aina. Näin, tuohon kohtaan. Siihen pitäisi laittaa sitten sivunumero. Eli esimerkiksi noin 1, suluissa 4, jolloin se tarkoittaa sitä, että nyt ollaan sivunumerolla sivulla 1, ja sitten tuo sulkujen sisällä oleva numero käytännössä kertoisi, että kuinka monta sivua sulla kaiken kaikkiaan on siinä asiakirjassa. No sitähän ei välttämättä tiedä, kun sitä asiakirjaa ei ole vielä kirjoitettukaan. Siinä voisi jälkikäteen joutua niin käsin niin muuttamaan, että niitä sivuja tulikin 3 eikä 4, niin kuin mä alun perin ajattelin. Mutta tämä sitten kuitenkin, että laitetaan käsin tämä sivunumero, niin se on hieman kankeeta. Siksi oikeastaan tällainen sivunumerointi kannattaakin laittaa käytännössä niin kuin automaattisesti sinne. Tässä on sitten käyty läpi, että minkä näköisiä valikkoja sun pitäisi niin kuin kliksutella auki tuossa Wordissä ja mistä paikasta sä ton sivunumeron sitten voisit tänne lisätä. Siis sellaisen sivunumero, joka on automaattisesti oikea sivunumero. Jos mä laitan sivunumeron niin kuin automaattisesti tähän kohtaan, niin sitten mun tarvitsee miettiä, että onko nyt sivu nyt sitten niin kuin enemmän tai vähemmän, koska se sivunumero on automaattisesti aina niin kuin oikein. Jos sä oot sivulla 3, niin sitten tuossa lukee 3,
jos saat sivulle 27, niin siinä lukee 27. Ja jos mä tänne lisäsin tämän sivunumeron, niin sitten mun pitäisi täältä katsoa, että mistä mä sellaisen löydän. Valitsen valikosta lisää, mitä toimii niin, että viet kursorin siihen paikkaan, mihin sä haluat sen sivunumeron. Se on nyt sitten mulla niin kuin siinä paikassa, mihin mä se haluan laittaa. On ihan sama, että mitä täällä on näitä valikkoja avoinna. Voisi olla vaikka tämä aloitusvalikko näkyvillä, mikä voidaan ajatella, että se on tällainen vähän niin kuin oletusvalikko tässä Wordissä. Kursori on kuitenkin siinä kohdassa, mihin mä haluan sen sivunumeron lopputulokseksi näkyville. Sitten valitsen lisää. Ajatus on, että tähän paikkaan, missä kursori on, siihen lisätään. Sitten katsotaan, että mitä mä sinne haluan lisätä. Mä katson, että joo, täällä näkyy nyt sitten tällainen, missä lukee sivunumero. Valitsen sen. Päätteessä mä valitsen tämän sivunumeron, niin sitten siinä voi käydä sillä tavalla, että se menee itse asiassa vähän väärään kohtaan. Mä kokeilen tämän nyt ensin, mä hiukan epäilen, että nyt tämä lopputulos on niin kuin, ei paras mahdollinen. Valitsin tästä, että lisätään sivunumero. Noin, avaan sen auki. Sitten tässä, no, siinä on niin kuin tällaiset vaihtoehdot. Sivun yläreunan, alareunan, sivun reunukset, nykyinen sijainti. Tämä sivun yläreuna laittaisi tämän sivun numeron, sen hetkisen sivunumeron näkyville tuollaiseen paikkaan keskelle, enemmän tuonne oikeaan reunaan, tai sitten olisi tällainen pyöristetty suorakulmio, jonka sisällä olisi sivunumero. Tässä on nyt vaihtoehtoja itse asiassa aika useitakin, että miten tätä sivunumero voitaisiin laittaa. Jos mä tästä nyt valitsisin vaikka tämän, mikä näyttää, että nyt se menisi varmaan niin oikeaan paikkaan, suurin piirtein tuohon sivun vähän niin kuin tuonne oikeaan ylänurkkaan, niin sitten se menisikin vähän niin kuin tuollaisen paikkaan. Tuohon tekee sellainen tempo, että nyt se teki tänne tällaisen niin kuin oman tyhjän alueen, minkä sisällä sitten tämä sivunumero tuli tähän. Tämä sivunumero on sitten sellainen, että se on automaattisesti niin kuin oikein. Ykkössivulla lukee 1 ja kakkossivulla lukee 2. Tämä teki sellaisen tempon, että nämä kaikki muut siirtyy alaspäin. Nyt tämä käytännössä niin kuin tärveli tämän vakioasettelun mukaisen asettelumallin. Mä peruutan, että valitsin tästä tämän, että kumoa lisää rakenneosa, kumoa tämä äskeinen toiminta. Saanko mä lainkaan tuossa nyt kumottua sitten. Sitten jos kävi näin, että niin kuin tässäkin, että no, mä itse tässä vähän sekoilen, mikä kuuluu välillä pelihenkeen. Jos siihen tuli tällainen ylätunnistealue, sitten sä klikkaat sieltä ylätunnistealueen ulkopuolelta, mäkin klikkasin tässä vähän niin kuin puoli hädissä, niin kliksuttelin tänne, ja sitten ylätunnistealue meni käytännössä pois näkyvistä. Et jos on joku aluemääritys, niin kuin tässä Wordissä tuli ylätunnistealue, aivan niin kuin taulukkolaskentaohjelmassakin, jos on joku määritys päällä, niin klikkaa sen määrittelyn ulkopuolella johonkin paikkaan. Sitten yleensä se määritys menee pois. Nyt mä sain periaatteessa niin peruttua tämän koko homma ja kerän itseni uudestaan ja mietin, että miten mä saan tuohon kohtaan lisättyä sivunumeron ilman, että tämä asettelumalli menee sekaisin. Lisää. Katson uudestaan tästä tämän sivunumeron. Valitsenkin nyt sitten tämän vaihtoehdon nykyinen sijainti. Sitten tästä nykyisestä sijainnista valitsen tätä vaihtoehdon normaali numero. Näin. Nyt sitten se tuli tuohon paikkaan. Nyt tämä ero on siinä, että nyt mä en valinnut yläreuna, alareuna, reunukset. Jos mä valitsen yläreuna, alareuna, reunukset, silloin se tekee tänne uuden yläreunan tai uudet reunukset johonkin reunaan, vasempaan, oikeaan tai alareunaan. Mä valitsenkin suoraan nykyinen sijainti, eli laita se numero siihen paikkaan, missä kursori sattumalta on. Nyt tästä valitsen suoraan, että ihan tuo normaali numero. Ei mitään ihmeellisiä pyöristettyjä suorakulmioita tai hakasuolia tai muutakaan, vaan ihan norminumero. Valitsin sen vaihtoehdon, sitten lopputulos on se, että tuohon tuli 1. Nyt tässä on itse asiassa sellainen kenttä, tänne on lisätty sellainen tunnistekenttä, että riippuu siitä, että millä sivulla mä olen, niin aina tuossa paikassa siinä yläreunassa aikalarivilla lukee sitten niin kuin 1 tai 2 tai 3 tai käytännössä sen sivun numero, missä kulloinkin ollaan. Sitten jos tähän halusi vielä myöskin oikein niin kuin viimeisen päälle, että näkyy sivujen kokonaismäärä, niin tähän voisi laittaa niin kuin kaarisulun. Mä laitan tuonne välilyönti, sitten kaarisulku, sitten tänne lisättäisiin. Kuten täällä on todettukin, niin voisin tänne sitten lisätä myöskin muuta. Valitsen tässä samassa näkymässä, missä on lisää. Tällaisen, missä lukee hetki pieni. Oliko se sitten? Ei ole tossakaan. Tämähän se oli tietysti. Se on tuossa ohjassakin itse asiassa, että etsi sieltä tällainen kuin pikaosat-toiminta. Ja tämä liittyy siihen, että nyt mä haluan tämän sivunumeroiden kokonaismäärän.
Valitsen tuollaisen toiminnon tuosta tekstiosiosta, missä lukee selaa pikaosia, klikkaisin auki. Valitsen tuosta vaihtoehdon kenttä, lisään pikaosa kentän. Tulee tällainen suorakaitinmuotoinen alue, missä voisi valita mitä funktioita. Nämä on itse asiassa hyvin samanlaisia, mitä taulukkolaskentaohjelmassa on funktiot. Sitten sieltä tuollaisen funktion, jonka nimi on numPages, eli sivujen kokonaismäärä. numPages. numPages käytännössä, eli tuosta vielä sen, että otetaan ihan tällainen 1, 2, 3 tyyppinen kenttä, niin tämä numPages on kenttä, jonka tämä Word laskee siten, että se katsoo, että kun sinulla on asiakirja, niin onko siinä sivuja 1, 11, 111, 345 tai kuinka monta, niin se käytännössä laittaa sitten tämän numPages-kentän arvoksi sen, mikä on käytännössä se sivujen yhteenlaskettu kokonaismäärä. Valitsin tuosta numPages sitten, että tämä ulkoasu on tällainen 1, 2, 3 tyyppinen, ja OK, niin sitten tuohon tuli käytännössä 1. Mä painan tuohon vielä näppäimistä ihan kaari kiinni, noin. Nyt tässä pitäisi olla sellainen juttu, että jos mä menen niin kuin kakkossivulle, tai jos siinä on sivuja kaiken kaikkiaan 2, niin sitten tuohon sulkuihin sisällä tulee automaattisesti 2. Niin se kenttä pitää sisällä tiedon siitä, että kuinka paljon tässä asiakirjassa, tässä tiedostossa on sivuja yhteenlaskettuna. Sitten tuo eka 1 tuossa on sellainen kenttä, joka kertoo, että mikä on sen tämänhetkisen sivun järjestysnumero. Eka sivu ja sitten tämä sivujen totaalimäärä tällä hetkellä 1. Menee aika kikkalun puolelle. Mutta tästä on kyse, että jos sä haluat niin nimenomaan tehdä asettelumallin mukaisen asiakirjan, siinä on aika monet asiat, erityisesti tämä riippuva sivuotsikko sen tyyppinen, että sen kanssa saa kikkalla aika paljon. Ja tässäkin mä vaan näytin, että jos haluat laittaa sivunumero nyt juuri niin kuin pitäisi, eli ekalla rivillä, joka itse asiassa rivi 3, sarkan kohdassa C7 on sivun numero, missä sä laitat vielä automaattisen sivunumeroinnin, niin tällaisia toimintoja pitäisi tehdä. Valitset lisää ja sieltä sitten sivunumero ja sieltä sitten nykyinen sijainti, niin sitten ollaan suurin piirtein siinä paikassa, kun pitäisi olla. Sitten, että kaarisulkujen sisään niin näkyville se, että mikä on se sivujen totaalimäärä, niin tämän tyyppisen niin kikkalun takana se asia käytännössä on. Sitten mä tässä paikassa painasin Enteriä, mä olen seuraavalla rivillä. Tässä seuraavalla rivillä käytännössä sitten niin lisätarkennuksia siihen asiaan liittyen. Jos olisikin niin, että jos tässä olisikin vaikkapa kyse työpaikkahakemuksesta, vaikka näin. Nyt mä laittaisin tässä tilanteessa niin, että eihän tämä nyt ollutkaan asettelumalli, vaan tämä olikin työpaikkahakemus. Tässäkin on sitten vähän erilaisia käytäntöjä sen suhteen, että ylös. Pitäisikö tämä itse otsikko tuossa olla niin kuin isolla kirjaimella vai pitäisikö olla niin kuin lihavoitona, niin kuin tässä ohjeessa. Jotkut kirjoittaa tämä niin kuin isolla kirjaimella, eli kapittelilla. Kaikki isolla kirjaimella, mä kirjoitan pienellä kirjaimella, sen kummemmin niin kuin lihavoimatta, niin tässä on myöskin vähän niin kuin erilaisia näkemykset, miten se homma pitäisi tehdä niin kuin tarkalleen ottaen. Ajatus siitä kuitenkin, että jos olisi vaikka Seppo Sirkkamäen työpaikkahakemus, niin sitten mä asettelisin näin, että tänne eikä menisi niin kuin seuraavalle riville ja kirjoittelen tähän sitten lähiosoitteen. Sitten tuolla seuraavalla rivillä siihen niin kuin postinumero. Vähän niin kuin esimerkki 00100 ja Helsinki tällä periaatteella. Sitten puhelinnumero sitten. Tällaisella ajatuksella. Näissäkin sitten vielä jotkut voi olla niin tosi tarkkoja sen suhteen, että jos on puhelinnumero, niin miten se pitäisi jaksotella, että onko se niin kuin, kuinka monta numeroa yhteen ja näin, että tällaista niin kuin, todella niin kuin, näitä ohjata ja yleensäkin standardeja, että miten asiat pitäisi niin kuin tehdä, niin niitä on niin kuin hyvinkin tarkkoja olemassa. Mutta ajatus olisi kuitenkin se, että jos mä tekisin vaikka työpaikkahakemuksen, niin mä niin kuin laittaisin tähän kohtaan niin kuin omat tietoni. Sitten myöskin voisin vaikka laittaa tähän sitten lisäksi vieläpä, että on niin kuin sellaiset yhteistyöt, mistä minut tavoittaa mahdollisimman joustavasti. Tai että mä haluan, että soita ensisijaisesti tai lähetä sähköpostia. Tässä on niin kuin ne puhelinnumerot, ne sähköpostiosoitteet, mistä minut sitten käytännössä tavoittaisi. Sitten tuossa on todettukin käytännössä tuossa vastaanottajakohdassa, tässä kommenttikohdassa, että jos tämä hakemus, tässä työpaikkahakemus, jos on vaikka osoitettu jollekin tietylle henkilölle, niin tässä paikassa sitten pitäisi käytännössä riville 10
voi miettiä, että hetkinen, rivi 10, tämä on rivi 1, rivi 2, rivi 3, rivi 4, rivi 5, rivi 6, rivi 7, tai 6, 7, 8, 9, 10, nyt tullaan riville 10. Tähän tulisi vastaanottajan nimi. Vaikka näin, että Maija mallihenkilö olisi sitten tuossa olisi sitten esimerkki siitä, että vastaanottajan tiedot laitettaisiin niin kuin riville 10 C0, eli ensimmäisen sarkain kenttään. Jos sä osoitat asiakirjan tietylle henkilölle, sä tiedät sen henkilön nimen ja yhteystiedot, niin sä laitat sen henkilön nimen ja tämän osoitetiedon niin kuin tuohon paikkaan. Usein tuohon paikkaan laitetaan yhtään mitään. Usein lähestytään vaan asiaa sillä tavalla, että seuraavaksi kirjoittaisiin niin otsikko, että ei ole mitään, niin kuin, että meidän mallihenkilö tai henkilö, kenelle se asia osoitetaan, vaan ihan vaan suoraan mennä niin käytössä asiaa. Tämä vastaanottajan tietojen laittaminen perustuu sellaisen, että jos sä tiedät sen vastaanottajan nimen ja yhteystiedot käytännössä katuosoitteen, joskus aikanaan ainakin, niin kun tällaisia asiakirjoja tehtiin paperimuotoon, tulustettiin paperille, pistittiin kuore, niin sitten oli sellaisia kuoreja, missä on ikkunakuori, missä näkyy läpi. Niin se ikkunakuoren kohta on sellainen, että jos sä laitat riville 10 niin kuin jotain, niin se näkyy siinä ikkunassa. No silloin tullaan rakennettu käytännössä. Edelleenkin voisi olla ikkunakuori esimerkiksi sähkölaitokselta tai jostain tuollaisesta paikasta voi tulla kirje ja sitten vastaanottajan tiedot ikkunankuoressa. Anteeksi. Juu, kerran. Mä haluaisin kysyä, että miksi tuossa tuon yhteistietojen jälkeen tulee noin monta näitä rivejä ennen kuin tuo Maijan mallihenkilö, kun ainakin omaa silmään näyttää, että tuossa on jo ihan hirveästi tyhjää. Niin, tai silleen, että se viesti tuolta tekstiltä tätä tilaa. Joo, mä teenkin tässä nimenomaan tällaisen mallinmukaisen asiakirjan, tällaiset mallinmukaiset asiakirjat, joita tosiaankin käytännössä näkee aika harvoin, niin se, että niitä näkee aika harvoin, niin perustuu siihen, että ne on vähän niin kuin ainakin oman silmään ja selvästikin sinunkin silmään vähän niin kuin sellainen, että tulee mieleen, että miksi on niin paljon tyhjää, mutta se, että tuossa on niin paljon tyhjää, niin se perustuu siihen, että tuollaisessa ikkunankuoressa niin se ikkunan paikka on sellainen, että jotta se vastaanottajan osoite, vastaanottajan nimi menee oikeaan paikkaan, niin täytyy olla käytännössä tuossa paikassa. Tämäkin nyt näyttää vähän siitä, että siinä on paljon tyhjää, mutta se osittain liittyy myöskin tähän zoomaustasoon, että jos sitä katsotaan niin kuin tällä tavalla kauempaa, niin se nyt hirveästi ole tyhjää. Tai on ja ei, miten vaan. Mutta on toki niin, että käytännössä niin aika monet tekee niin, että ei sinne mitään tällaisia vastaanottajatietoja laiteta laisinkaan, jos sä haet vaikka työpaikkaan, että sä edes tiedät, että kuka sitä lukee, sitä työpaikkahakemusta, että sitten vaan laittaa suurin piirtein johonkin tähän paikkaan suoraan niin kuin se itse otsikko, vaikka sitten työpaikkahakemus ja avoinna oleva johtajan virka tai avoinna oleva asiantuntijan tehtävä, ja niin kuin näin tehtäisiin. Nämä vastaanottajan tietojen laittamiset, niin jos niitä laitetaan, niin se pitäisi olla tosiaan rivillä 10, mikä sitten todellakin johtaa siihen, että hetkinen, tässä on aika paljon tyhjää tässä alussa. Se on vähän niin kuin typerän näköinen jopa, mutta sitten normitilanteessa, niin jos sä asiakirjan teet, niin aika harvoin sä tiedät edes, että kuka on se vastaanottaja. Tämä on niin kuin aika harvinainen tilanne. Eli tämä usein jätetään niin kuin laittamatta. Ja sitten kun se jätetään laittamatta, niin usein myöskin oikaistaan, että laitetaan niin kuin johonkin tuohon kohtaan suoraan niin kuin sitten otsikko. Tämä otsikon pitäisi olla käytännössä niin kuin myöskin aika alhaalla toi viittaus tässä asiakirjastandardi SFS 2487, niin tämä on rivillä 18. Ja se on niinkin alhaalla kuin rivi 18. Sitten se otsikko alkaa riviltä 20, eli tämä on itse asiassa rivi 20 tämä otsikon paikka. Jos tämä on nyt sitten rivi 10, sitten ollaan 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tuohon kohtaan tulisi käytännössä niin kuin tällainen viitetieto. Ja vaikkapa tämä viitetieto voisi olla, viiterivi tai viitettä voisi olla vaikkapa Helsingin Sanomat esimerkinomaisesti vaikkapa sitten 4.10.2020. Sitten tuohon sitten tulisi toi niin kuin rivi 19 ja 20, niin tuohon tulisi sitten niin kuin
Tuolla periaatteella pitäisi suurin piirtein kirjoittaa. Eli tämä viiterivi viittaa siihen, että jos on joku asia, mihin viitataan, kuten vaikkapa puhelinkeskustelu 50.2020, tai sitten tämä niin viittaa siihen, että mä luin tämän työpaikkahakemuksen tai huomasin tämän työpaikkahakemuksen Helsingin Sanomissa, joka oli 40. ilmestyi vuonna 2020, niin sitten tuohon viitekohtaan, viiteriville laitettaisiin niin tämä viite, mihin viitataan käytyyn keskusteluun, sanomalehti-ilmoitukseen tai johonkin muuhun vastaavaan, netissä olleeseen avoimet työpaikat ilmoitukseen. Sitten tämä rivi 20 olisi käytännössä se, mihin tuli sitten tämä varsinainen niin kuin otsikko, joka on sen tyyppinen otsikko, että tämä niin kuin yhdessä tämän otsikon kanssa käytännössä niin kuin jollakin tavalla niin kuin hyvin nopeasti kertoo sitten sen asiakirjan lukijalle, että mistä tässä nyt on kyse, että työpaikkahakemus, sitten tässä haetaan asiantuntijan tehtävää. Sitten asiantuntijan tehtävä, niin siitä on kerrottu tai ollut tällainen työpaikka on avoinna Helsingin Sanomissa 40.2020. Mutta sitten tosiaankin käytännössä niin tämä itse asia sitten niin lähdettäisiin kirjoittaa johonkin tuohon paikkaan. Vieläpä tarkalleen ottaen, niin pitäisi laittaa niin tuohon C2 tuohon paikkaan. Noin. Käytännössä usein tehtäisiin niin, että otettaisiin niin nämä tästä pois, jätettäisiin niin kokonaan laittamatta, tai sitten korkeintaan niin, että olisi suurin piirtein viittaus siihen, että mistä on kyse, eli tästä niin käytännössä oikaistaisiin jotenkin niin näin, ja, tai sitten jopa tuolla tavalla, että mentäisiin suurin piirtein suoraan, niin kuin, että otsikko tuohon lähdettäisiin kirjoittaa. Sitten nämäkin aika usein tehdään niin, että lähdetään suoraan kirjoittaa tuosta suurin piirtein asiakirjan vasemmasta reunasta. Ja näitä erilaisia käytäntöjä sen suhteen, että miten niitä asiakirjoja oikeastaan laaditaankaan vähän niin kuin oikein, niin niitä on aika paljon. Tämä, mikä tässä nyt on esimerkkinä, minkä tuossa tein, niin tämä on suhteellisen oikein, ja tässäkin sitten joku voi vielä vähän niin kuin kommentoida, että miksi olet kirjoittanut nämä postiosoitteet, tai miksi tuossa Helsinki isolla, että miksi ei ole pienellä, tai pitäisikö olla isolla tai pienellä, tässäkin on vähän niin kuin erityyppisiä ajatuksia, mutta idea on kuitenkin se, että siellä niin kuin laitetaan tunnistetietoihin niin, että tiedetään, että tässä on se henkilö, joka nyt tämän asiakirjan on kirjoittanut, tuossa näkyy, että tämä on niin kuin työpaikkahakemus, yksivuinen, sitten tuossa näkyy, että haetaan asiantuntijan tehtävää, sitten sellainen asiantuntijan tehtävä, missä on ilmeisesti ollut työpaikka avoinna ilmoitus 40.2020. Eli nämä, kun tässä on selkeästi merkitty, niin heti kohta se asiakirja vastaanottaja näkee, että tällainen juttu, ja se onkin tälle kaverille, että ota sä nämä asiantuntijatehtävää hakeneiden hakemukset kaikki ja katso ne läpi. Sitten tuohon sitten lähdettäisiin käytännössä kirjoittamaan suoraan itse asiaa. Tämä asian kirjoittaminen yleensäkin kaikissa tekstinkirjoitteluohjelmissa on järjestää sen tyyppinen, että kirjoitat vaan niin kuin yhteen pötköön, ja sitten kun sä oot saanut sen kappaleen valmiiksi, niin sitten siinä kohdassa painat enteriä. Eli enterin painaminen käytännössä johtaa siihen, että tulee niin kuin kappale valmiiksi, ja muuten vaan lähdet niin kirjoittaa, että kun tulee rivi niin kuin valmiiksi, niin lähdetään rivin loppumista niin kuin sillä tavalla niin kuin tee, että painat enteriä siinä kohdassa, vaan anna mennä, koska tällainen rivitys, eli tekstin jakaminen eri riveille tapahtuu tekstinkirjoitteluohjelmissa automaattisesti. Myöskin se, että teksti taputetaan, niin taputuskin tapahtuu yleensä automaattisesti. Ja tässäkin nyt sitten, jos mä tähän kirjoittaisin tähän ekaan kappaleeseen vähän enemmänkin kuin pelkästään yhden lauseen, niin on siinä nyt sitten, että teillä mä kirjoitin suoraan yhteen menoon ilman sen kummempia enterin painoksia tai muutakaan, eli enteri painetaan vasta sitten, kun tulee seuraava kappale. Näin kun tein, niin tässä nyt näkyy, että nyt tämä seuraava rivi, kakkosrivi, minkä mä kirjoitin, niin se menikin tuonne suoraan vasempaan marginaaliin, niin tänne vasempaan reunaan tuonne C0-kohtaan käytännössä,
Tämä on yksi syy siihen, että miksi sitten usein tehdään kuitenkin niin, että ei käytetä näitä sisännöksiä lainkaan, vaan suoraan kirjoitetaan tuosta vasemmasta reunasta, koska sitten tässäkin tämä seuraava rivi, toinen rivi ja kolmas rivi ja neljäs rivi, mitä näitä rivejä tulee, nekin menisi suoraan tuonne vasempaan reunaan. Niin tässä pitäisi sitten niin kuin tab-painikkeilla, tabulaattoripainikkeilla ja sisännöspainikkeilla tämä sisentä, jotta tämä menisi niin kuin ehdotusti oikein. Mutta yhtä kaikki, tämä Enterin painaminen se tehdään vasta sitten, kun tosiaan ihan oikeasti halutaan vaihtaa niin kappaleesta toiseen. Mutta idea on se, että jos mä tänne nyt sitten lisää jotain tai poistaa jotain, niin silloin tämä rivitys tapahtuu niin automaattisesti. Minun ei tarvitse miettiä, että jos mä tonne vaikka lisää jotain, että asiantuntijan avoinna oleva tehtävä, huomaatte, että tämä rivitys tapahtuu automaattisesti, se ei mene mitenkään sekaisin ja se automaattisesti niin kuin lykkää tuota tekstiä eteenpäin tai itse taaksepäin, jos mä täältä lähden jotain merkkejä vaikkapa poistamaan, kun huomaan, että mä siinä niin kuin tein kirjoitusvirheen tai huomaan, että tuonne pitäisi laittaa pilkku, niin tämä teksti käytännössä elää siinä automaattisesti, menee niin kuin riviltä toiselle ja automaattisesti asettuu. Se on nimenomaan niin kuin tekstin käsittelyllä niin kuin se iso pointti, että sun ei tarvitse niin kuin sitten alkaa kirjoittaa se teksti uudestaan tai heittää koko lausetta hukkaa tai koko kappaletta hukkaa. Ja sitten tosiaankin, kun ajatellaan, että teksti olisi kaikki tässä, niin sitten yleensä loppuun sitten laitetaan niin kuin, käytännössä niin kuin jonkin tyyppinen siisti closeaus, suljetaan tämä asia, niin tässä sitten vaikkapa, että terveisin ja sitten Seppo Sirkenmaa tänne. Tämäkin on nyt sitten sen tyyppinen, että huomaa, että tuossa voisi tämänkin sitten vaikka hisentää näin. Ja tässä on ajatus, että jos mä tämän niin kuin tulostaisin paperille, tämän asiakirjan tekisin sen oikein paperitulosteeksi, niin sitten tuohon paikkaan kirjoittaisin lopuksi sitten kuulukarkikynällä oman allekirjoitukseni. Jos tässä olisi liitteitä, eli liitteenä voisi olla vaikkapa ylioppilastodistus esimerkiksi, tai jotain muita todistuspapereita, tai sitten vaikkapa aikaisempia työtodistuksia, kopioita niistä, tai jotain muita vastaavia curriculum vitae-tyyppisiä, niin sitten mä laittelen tänne, että liitteet, esimerkiksi näin, liitteet, ja sitten tänne liitteenä voisi olla sitten, mä laitan samaan sisällöskohtaan tuohon C2-kohtaan, ja tässä voisi olla sitten vaikkapa CV, joka on vakiintunut termi, viittaa curriculum vitaeseen, sitten niin ylioppilastodistus, vaikkapa näin. Ja sitten tätä tarkoittaa sitä, että se henkilö, joka tämän asiakirjan saisi, vastaanottaisi, avaisi kirjekuoresta tämän, näkisi, että tällaista asiasta on kyse. Siellä on Seppo Sirkenmaa niminen henkilö etsimässä töitä, hakemassa asiantuntijan tehtäviä, sellaisen tehtävään, joka meillä liittyy kansainvälisen tiimin johtamisen kehittämiseen. Tämä oli avoinna Hesarissa 40.2020. Sitten tässä näkyy, että tässä samassa kirjassa pitäisi olla sitten myöskin CV mukana ja myöskin ylioppilastodistus, kun tässä on ilmoitettu, että tällaiset liitteet laitetaan tässä sitten saman matkaa tulemaan. Ja sitten niin kuin tästä esimerkistä näkee, niin siellä voi olla sitten niin kuin tarvittaessa, jos on tiedossa, että kenelle tämä pitäisi sitä samaa kirja laittaa eteenpäin, niin tietojakelusta ja kenelle sitten annetaan tiedoksi tai jotain muuta. Ja jos tällaisia ei ole, jos se liitteitä käy lainkaan, niin näitä ei laiteta lainkaan, että ne sitten ei ole. Mutta esimerkiksi tämän tyyppinen, nimenomaan työpaikkahakemustyyppinen asiakirja voisi olla aika mahdollinen ja hyvinkin tyypillinen myöskin, ja se tehtäisiin tämän tyyppiseksi. Ja kuten todettu, niin silloin jos tämä kirjeenvaihto tai asioiden hoitaminen on sen tyyppistä, että lähetellään sähköpostia tästä asiasta tai jotain muuta viestintävälineitä käytetään, niin sitten käytetään näitä asettelumallin ajatuksia ohjeenomaisesti sillä ajatuksella, että jos sä haet vaikka työpaikkaa sähköpostille, niin laita sinne nyt sitten omat yhteystietosi, mikä sun nimes, mistä sut tavoittaa. Sitten laita sinne viittaus siihen, että mitä työpaikkaa, asiantuntijatehtävää, sellainen, joka oli Helsingin Sanomissa 4.10.2010. Sitten lähetä sinne vaikkapa sähköpostin liitteenä jo vaikkapa CV- tai ylioppilastodistuksesta kopio tiedostona, jos sulla sellaiset on. Mutta käytät vähän niin kuin joustavasti niitä ajatuksia, että siinä niin kuin oma nimi, se, että mitä ollaan tekemässä, mihin se asia liittyy, niin kuin mahdollisimman selkeästi löytyy sieltä myöskin. Jos tehdään tällainen asettelun mukainen asiakirjastandardin mukainen asiakirja, niin tällä tavalla se laadittaisi ja täältä se käytännössä sitten hyvinkin pitkälti näyttäisi. Voiko kysyä kyssarina? Joo. Kysymys. Mikä toi jakeluja tiedoksi kohdalle? Ai mitenkä? Mikä toi jakeluja tiedoksi kohdalle? Joo, nämä jakelu- ja tiedoksi kohdat oli tosiaankin sellainen, että se mitä mä itse olen tässä
vuosien varrella erilaisia tämän näköisiä asiakirjoja tehnyt ja laatinut, niin mä en ole yhteenkään kirjoittanut jakelu- ja tiedoksi kohtaa yhtään mitään. Eli tämä niin liittyy johonkin sen tyyppisiin asiaan, että on joku asiakirja, vaikkapa yrityksen sisäinen raportti esimerkiksi. Sitten sä haluat niin kuin laittaa sen tiedoksi niin kuin tälle osastolle ja tolle osastolle ja tolle osastolle, ja tiedät, että kenen pitäisi se raportti nähdä. Sitten se laittaa jakeluun, että markkinointiosaston markkinointipäällikkö ja suurin piirtein niin kuin talousjohtaja, eli laittaisi niin jakelun, niin että näille henkilöille tämä sama asiakirja sitten myöskin menee tiedoksi, jotta se henkilö, joka saa tämän asiakirjan, näkee, että joo, tämä pitäisi niin lähettää, tai on jo lähetettykin suoraan myöskin talousjohtajalle ja vaikkapa markkinointipäällikölle. Sitten voi olla tällainen tiedoksi, että se myöskin tämä sama tiedoksi vaikka toimitusjohtajalle tai vaikkapa niin kuin tiedotusvastaavalle. Mutta aika harvoin niin kuin näkee niin kuin tällaisista vaikkapa yksityishenkilöiden asiakirjoissa, että siellä olisi jotain niin jakelutetaan tiedoksi, mutta itselle tulee mieleen, että sä firman sisällä lähetät asiakirjan, niin sitten sä siinä mietit jo, että tämä sama asiakirja sitten lähetetään tolle ja tolle ja tolle, sitten voit tämän jakelu- ja tiedoksi kohtaan laittaa, että tämä sitten on lähetetty myöskin näille henkilöille. Samalla tavallahan nykyään, jos sä lähetät vaikka sähköpostiin, sä voit sen saman sähköpostiin laittaa niin kuin yhdelle henkilölle, toiselle, kolmannelle, niin sitten ne henkilöt näkee suoraan, että joo, tuossa osoitekentässä on, että se on lähetetty myöskin niin kuin tolle ja tolle ja tolle kaverille. Se on niin kuin se sama logiikka, että näet, että tai viestin vastaanottaja näkee niin kuin suoraan vaikkapa sähköpostiohjelmasta, että se ei ole lähetetty pelkästään sinulle, vaan se on lähetetty myöskin noille muille henkilöille. Mikä sitten voi olla sillä tavalla niin kuin mielenkiintoinen asia, että jos joku asia, jos siinä on vaikka joku kysymys, se on lähetetty usealle se viesti, sitten oikein tiedä, että kenen siihen pitäisi vastata, jos siinä viestissä ei selvästi näe, että esimerkiksi Sepon pitäisi vastata siihen, vaan sitten se on lähetetty vaikka 3 henkilölle, niin kuka on se henkilö, jonka pitäisi ottaa kantaa vai pitäisikö kaikki ottaa kantaa. Juu, muita, en tiedä vastasinko tähän nyt sitten selkeästi, mutta vastasin nyt kuitenkin, että voisi olla niin kuin tällainen, että se sama raportti esimerkiksi lähetetään niin useammalle henkilölle sitten yhdellä kertaa, ja sitten siihen laitetaan vaan, niin kuin, kuten sähköpostissakin, niin usean vastaanottajan osoite yhdellä kertaa niin kuin näkyville. Muita tällaiseen asiakirja-asetteluun liittyviä kysymyksiä, jos on. Mäkin ihmettelin tuo vastaanottaja, kun se on noin kaukana, niin mä ajattelin, eihän tuossa sanottu, että se välttämättä täytyy olla siinä rivillä 10, kun eikö se sanottu vain niin 3 rivin päässä siitä omista tiedoista. Joo, tuossa, jos katsoo tätä kommenttikohtaa, niin tuossa lukee, että esimerkiksi rivillä R10. Ja sitten on todettu, että joskus kyseessä on niin, että osoitteeton asiakirja, jolloin vastaanottaja ei merkitä lainkaan, mikä on käytössä nyt oman kokemukseen mukaan, niin tällainen vastaanottaja-osoite laitetaan ihan superharvoin oikeastaan. Tämä rivi 10 on sen tyyppinen, että silloin kun se on rivillä 10, niin silloin se menee tällaisen niin kuin kirjekuoren, missä on ikkuna. Jos kirjekuoressa ei ole ikkunaa, niin silloin se voi olla jossain muullakin rivillä. Eli just tämä, että se olisi niin kuin 3 rivin päästä näistä yhteystiedosta, niin se on myöskin niin kuin tässä mielessä ihan ok. Ja sitten totta kai niin kuin tässäkin, että jos nyt olisi tällainen asiakirja kyseessä, missä olisi tarkoitus sitten tämä tulostaa paperille ja laittaa ikkunakirjassa, niin sitten mä totta kai katsoisin, että menikö se nyt sinne kohdalla, että onko se vastaanottajan osoite nyt sitten sellaisessa kohdassa, että se näkyy oikeasti siitä ikkunasta. Sitten voi käydä niin, että no ei se ollutkaan, että sitä täytyy vaikka hiukan muuttaa ylös alaspäin. Tällaisia ikkunakirjoita harrastetaan nykyään aika harvoin. Niitähän harrastettiin silloin, kun ei hirveästi digitaalista viestintää vielä ollut, että kun lähetettiin kaikki esimerkiksi laskut asiakkaille, niin sitten laskut kirjoitettiin niin kuin tällaiselle asiakirjoille, sitten vastaanottajan niin kuin tiedot tuli käytännössä yrityksen asiakastietokannasta esimerkiksi, tuli suoraan siihen Maijan mallihenkilön nimi tuohon paikkaan, sitten se tulostettiin paperille ja sitten se paperi käytännössä niin kuin taitettiin tämä A4 kahtia, pistettiin kirjekuori ja sitten tämä vastaanottajan tiedot näkyy siinä kirjekuoressa olevassa ikkunassa. Eli tämän tyyppisen niin maailmaan oikeastaan tämä vastaanottajan tietojen niin kuin laittaminen tuohon paikkaan liittyy. Eli siihen aikaan, kun ei vielä sähköisesti oikeastaan laskutettu juurikaan mitään, niin silloin laskut lähetettiin niin, että tulostettiin tietokannasta laskut suoraan tuohon tiettyyn paikkaan. Se oli sillä tavalla tietyssä paikassa, että se oli ikkunankuoressa oikeassa kohdassa, että ne laskut niin kuin jakeltiin. Onko muita kysymyksiä tähän asiaan? Miten toi tehtiin toi niinku sivunumeron, missä näkyy, että kuinka monta on niinku kaikkiaan? Tämä.
mä teen sen uudestaan tuohon paikkaan. Ajatellaan, että siinä olisi mitään, se olisi niin kuin tämän näköinen. Mä ajattelin, että mä haluaisin tuohon paikkaan, että näkyisi se, että kuinka paljon näitä sivuja nyt on kaiken kaikkiaan. Mä pistän tähän niin kuin kaarisulun, tai ihan vaan niin kuin kirjoitan tuohon kaarisulun. Eli tämä on ihan vaan niin kuin näppäimissä on kirjoittu ihan niin kuin olisin kirjoittanut vaikka A-kirjaimen tai B-kirjaimen tai mitä tahansa. Sitten mä ajattelin, että tähän pitäisi saada nyt sitten näkyville se, että paljonko niitä sivuja nyt sitten kaiken kaikkiaan on. Valikosta lisää. Sitten täällä lisävalikossa on tuollainen, missä lukee selaa pikaosia. Se, että mikä tämä on englanninkielisenä, että se on täällä jossain, jos me tätä katsoa, missä tässä on tämä vastaava englanninkielinen, niin se on niin kuin Quick Parts, tämän niminen. Niin tuossa paikassa on periaatteessa ohje. Lisää, sieltä pikaosat. Tässä Wordissä niin lisää, ja sitten pikaosat on ton näköinen tuossa, avaan sen. Sitten tämä pikaosat, niin tästä valitaan tuollainen kuin kenttä. Eli tässä on erilaisia kenttiä, vähän niin kuin Excelissä funktioita. Valitsin tämän kentän. Sitten tulee näkyville tällainen, aivan niin kuin Excelissäkin, että mitä funktioita sä nyt haluat sitten laittaa tänne. Täältä valitaan tällainen kuin num pages. Tämä kenttä pitää sisällänsä tiedon siitä, että paljonko niitä sivuja on kaiken kaikkiaan tässä asiakirjassa. Sitten tuosta valita, että tällä tavalla halutaan tämä sivujen määrä niin kuin ilmaista. Ei niin kuin sillä tavalla, että ABC tai millään muulla tavalla ihan tällaisena normaalin numeroina. Ja sitten OK. Nyt tuossa näkyy, että 1. Sitten tämä toinen kaari on ihan vaan niin kuin kaarimerkki tästä. Jos mä nyt sitten tätä demonstroida, toimiiko tämä, mä menen tänne ihan loppuun ja laitan tänne vaikka tyhjiä rivejä ihan niin kuin testimielessä. Nyt mä pääsen kakkossivulle. No, katsotaan nyt sitten. No, täällä kakkossivulla ei ole yhtään mitään. Pirskatti tai toimikaan niin kuin pitäisi. Tästä tuli just tällainen niin kuin demo-efekti, että mä luulen hiukan, että tässä kävisi sillä tavalla, että mä teen nyt kiusallani niin, että mä kokeilen kopioida tämän. Kopioin tämän koko hoidon tänne seuraavalle sivulle, vaikka nyt sitten tänne paikkaan. Liitä se tuohon. Ei tämä vieläkään toimi sillä tavalla kuin pitäisi. Mä joka luulen, että pitäisi tallentaa ja avata uudestaan, niin se näyttäisi, että nyt tulee sivulla 2. Tuossa pitäisi lukea 2 ja tuossa 2. Tämä ei ole jostain syystä päivittänyt sitä, että tässä on 2 sivua kaiken kaikkiaan. Tämä niin kuin ihan esimerkkinä siitä, että sitten varsinkin kun mennään siihen, mitä nyt kohta vilkaistaan tätä vaikka opinnäyttöön asettelun, niin siellä niin kuin helposti joutuu niin kuin tällaisen niin kuin 20-80 tai vastaavasti 80-20 säännön kanssa tekemisiä, että sä saat sen asian niin kuin itse tehtyä suhteellisen nopeasti. Niin kuin tässäkin, että kirjoitetaan tällainen työpaikkahakemus ja vähän mietitään, että mitä sinne kirjoitetaan näin, niin se on niin kuin tehty suhteessa aika nopeasti. 20% kokonaisajasta, sitten menee loppuaika, tai menee aika paljon aikaa siihen, että sä niin kuin hierot sitten jotain pientä asiaa, jotain niin kuin sivunumerointia tai jotain muuta asettelua. Eli 80% siitä kokonaisajasta, mikä menee sen koko asiakirjan tekemiseen, menee helposti niin kuin tällaisiin toisarvoisiin kikkailuihin. Tämä näkyy helposti jossain vaikka opinnäyttöön tekemisessä, että sitten kuitenkin menee johonkin niin pieneen hieromisen aika ihan niin kuin hirvittävästi ja säätämiseen, ja tuntuu, että mitään kovin iso radikaali niin kuin lopputulosta ei saada aikaiseksi. Ja tässäkin nyt sitten kävi niin, että hieman niin kuin epäonnistui, tuli tällainen niin kuin demoefekti siinä, että miten tämä sivunumerointi nyt sitten laitetaanko niin kuin viimeisen päälle ja tyylikkästi paikan päälle, että, että tässä mun tapauksessa vähän niin kuin epäonnistui, että ei se mennyt ihan toiminutkaan niin kuin piti. Että väitän, että jos mä tämän tallennan, avaan uudestaan, niin sitten tämä toimii. Eli silloin kävisi niin, että tuossa lukee, että nyt ollaan sivulla 1. Nyt kun menen tänne sivulle 2, sitten tuossa lukisi 2, ja sitten tuo jälkimmäinen numero tuossa, niin se kertoo tämän asiakirjan sivujen kokonaismäärä. Eli tässä lukisi koko ajan 2 tässä kaarisulkujen sisällä, sitten täällä lukisi 2 myöskin. Eli tämä kertoo, että mikä on se totaalimäärä, ja tuo eka numero kertoo, että nyt mä olen sivulla 1, ja nyt mä olen sivulla 2. Tämä kenttien arvo nyt tässä ei vaan automaattisesti ole päivittynyt suoraan sanoa, että tämä ei ole niin sen tyyppinen, mitä Tämä ei ole sen tyyppinen, mitä esimerkiksi Excel-taulukkolaskenta, että siinä on idea se, että jos sä teet mitä tahansa muutoksia sinne taulukkoon, mihin tahansa soluun, lisäät jotain, muokkaat, lisäsäädät, muutat vähänkään jotain kaavaa, niin välittömästi kaikki laskutoimitukset, kaikki sisällöt päivitetään ajan tasalla. Tässä ei tapahdu tällaista automaattista päivittämistä, vaan tämä automaattinen päivittäminen tapahtuu silloin tällöin määräajoin, esimerkiksi silloin kun tiedosto avataan.
Et kun sä tallennat tiedoston, suljet sen, sitten sä avaat sen uudestaan seuraavalla kerralla, sitten se on niin kuin ajan tasalla. Et se ei päivitä niin kuin sitä myöten suoraan lennossa. Niin kuin tässäkin, jos tänne tulee nyt sitten niin kuin lisää näitä sivunumeroita, niin tämä sivujen totaalimäärä nyt sitten päivitykään, vaikka se periaatteessa kyllä päivittyy sitten, kun sä suljet sen ja avaat uudestaan. Hieno homma. Tai sitten ei. Mutta olisiko tämä niin kuin hyvä niin kuin tällaisena niin kuin esimerkkinä siitä, että miten tällaisia vakioasettelun mukaisia asiakirjoja esimerkiksi voisi lähestyä, ja sitten me tässä katsoa niitä opinnäyttöjätyyppisiä asettelumalleja. Samalla tavalla kuin tässäkin, että sellainen vähän niin kuin viitteenomaisesti katsotaan, mä suljen tässä nyt sitten nämä, tämä niitä suljen, pistän vaan sivuun, palaan tässä omassa koneessani, omalla koneellani tänne voidaan niin kuin Moodlen puolelle. Otan täältä esille tällaisen Word-pohjan tutkielman ja muiden monisivuisten raporttien tekemiseen, tämän nimisen tiedoston. Tässä tiedostossa on Wordille tehty pohja opinnäytteiden laatimiseen, sellaisten opinnäytteiden laatimiseen, mitä Turun yliopiston kauppakorkeassa tehdään. Siis olet sä niin kuin laskennan opiskelija, markkinoinnin opiskelija, Porin yksikössä, emokorkeakoulussa Turussa, missä tahansa, niin kaikki käytetään tätä samaa mallipohjaa. Tämä mallipohja on sen tyyppinen, että sitä on niin kuin käytännössä monien vuosien aikana niin kuin tehty ja parannettu ja täydennetty, ja sitä käytetään kaikissa yksiköissä, kaikilla laitoksilla samaa pohjaa. Sitten taas jossain vaikkapa lääketieteellisessä tai humanistisessa tiedekunnassa, niin käytetään omaa pohjaa. Tämä on niin kuin kauppakorkean niin kuin tiedostopohja näiden opinnäytteiden laatimiseen. Tämä löytyy internetissä, tämä löytyy aika monessa paikassa nettisivuilla. Mä avaan tämän auki, klikkaan sen, aukeaa tuolla niin kuin TSE Reports 2014.doc. Avaan tämän tiedoston, se aukeaa käytännössä Wordiin tämän näköisenä. Pistän tästä näitä vähän niin kuin syrjään tästä, jotta tämä näköisi paremmin. Hetki pieni. Kokeillaan vähän järjestellä näitä omia ikkunoita tässä omalla koneella. Tämän näköinen. Sitten tuossa tulee tällainen ilmoitus, mikä tulee yleensäkin silloin, kun avataan tiedosto, joka on netistä kopioitu, netistä ladattu, että suojattu näkymä ole varovainen, internetistä peräisin olevat tiedostot saattavat sisältää viruksia. Ellei tiedostoa tarvitse muokata, on turvallisempaa pysyä suojatussa näkymässä. Jos haluat tätä muokata, lisätä tänne jotain muokkauskäyttöön. Tämä on sellainen tiedosto, että tässä ei pitäisi viruksia olla. Että tässä ei ole mitään niin sellaista pahaa tarkoitusta laisinkaan. Tässä on tällainen tiedostopohja, missä näkyy, että tässähän on sivuja 5 kappaletta. Tuossa näkyy sivujen kokonaismäärä 5, nyt ollaan sivulla 1. Tuossa ekaksi on kansisivu, sen tyyppinen sivu, että kun tehdään opinnäyttöä, kandi, progradu tai vaikkapa väitöskirja, niin ne kaikki tehdään tällä samalla pohjalla. Mä itsekin olen esimerkiksi tehnyt niin kuin nämä omat kandini aikanansa, gradut, väitöskirjat ja muut, niin tällä samalla pohjalla. Tosin silloin tämä pohja oli hieman erinäköinen, mutta kuitenkin ajatus on niin kuin sen tyyppinen, että kaikki opinnäyttöt tehdään tällä samalla pohjalla. Tähän laitetaan niin kuin otsikko. Tämä on nyt sitten sen tyyppinen, että jos sulla on niin kuin suomenkielinen opinnäyttö kyseessä, niin kirjoitat tänne niin kuin suomen kielellä tietysti. Jos se on englanninkielinen, niin tässä näkyy nämä termit sitten käytännössä englannin kielellä. Ja sitten tässä näkyy jotkut asiat myöskin vähän niin kuin molemmilla, että sinne kirjoitetaan, niin kuin, että author, Seppo Sirkemaa, tai niin kuin tässä esimerkkinä Taito Haara, tai sitten, jos on suomenkielinen, niin laatija, Seppo Sirkemaa. Sitten tuossa myöskin authors, tai laatijat, jos tehdään opinnäyttöä vaikka kaverin kanssa kahdestaan, mikä on ihan myöskin mahdollista, niin sitten laitetaan molempien nimet tähän kohtaan. Itse esimerkiksi olen aikanaan tehnyt kandin toisen opiskelijan kanssa, kollegan kanssa. Ja niitä ei tarvitse suinkaan välttämättä kaikki tehdä yksin, että voi tehdä myöskin parityönä. Tuolla laitetaan otsikko. Sitten jos on alaotsikko, niin laitetaan tähän sitten pienellä kirjaimella. Sitten jos näkyy, että otsikko on niin kuin isolla kirjaimella. Sitten alaotsikko, jos sellainen on, niin se laitetaan pienellä kirjaimella. Sitten tuohon tulisi sitten Master's Thesis in International Business tällä periaatteella, tai kansainvälisen liiketoiminnan progradu-tutkielma, tai laskentatoimen
kanditutkielma, mikä sitten onkaan se opinnäyttö, mistä on kyseessä. Tulee laatijan nimi, sitten tulee ohjaajan nimi, ja sitten tulee se päivämäärä, ja yleensäkin siis päiväys, koska tämä on niin kuin tehty ja koska se on valmis. Ja sitten tuohon tulisi sitten niin kuin Turku tai Pori, riippuen siitä, missä paikassa tämä on käytännössä niin kuin tehty. Tai missä sijaitsee se yksikkö, se kampus, mihin tämä on käytännössä niin kuin tehty ja jätetty arvioitavaksi. Mutta kansivu on tämän näköinen. Sitten tuossa kansivulla näkyy, että siellä on niin logo tuossa alareunassa, logo tulee yläreunassa. Näitä ei lähdetä sen kummemmin siirtämään ylös eikä alaspäin, että se, että millä rivillä ne nyt sitten on ja missä sarkan kohdassa, niin ne on niin kuin siinä, missä ne on, ja niitä, se on niin kuin otettava ihan niin kuin annettuna asiana, että näin on. Sitten tämä kakkossivu on tällainen lähtökohtaisesti tyhjä, ja sitten tämä muutenkin tämä kakkossivu on sen tyyppinen, että vain silloin, jos on kyse tutkielmasta, eli siis varsinkin jos on kyse niin kuin progradusta tai kandista, niin silloin jätetään tämä kakkossivu, että sinne tulee tällainen teksti, tuo punainen teksti jätetään pois, se vähän niin kuin pyyhitään tuosta, kumitetaan pois, mutta tämä musta teksti jätetään, eli Turun yliopiston laatujärjestelmän mukaisesti tämän julkaisun alkuperäisyys on tarkastettu Turnitin Originality Check-järjestelmällä, eli tämä sama niin kuin englannin kielellä, eli nämä jätetään ihan tällaisena, ja jätetään tämä punaisella oleva teksti pois. Näin. Silloin kun tehdään niin kuin kandi- tai gradu päivälähetyskirja. Vastaavasti, nyt tuli yksi, noin. Nyt näiden kuuluu niin pysyä tuossa oikealla paikallaan. Vastaavasti, jos on vaikkapa harjoitustyö, joka tehdään jollekin kurssille, niin se harjoitustyö voi tehdä tälle samalle pohjalle. Esimerkiksi mun omilla kurssilla yleensä mä suosittelen, että käytät tätä opinnäyttöön laatimispohjaa, koska sitä kautta tulee pikkuhiljaa tutuksi, ettei tule sitten niin kuin siinä kandivaiheessa tai graduvaiheessa niin yllärinä, että mikä sitä tällainen on. Että jos sä harjoitustyöt teet tämän pohjan päällä, niin se on niin kuin kaikin puolin ok, että sitten vaan sovellat, että tähän tulee niin kuin, tuohon otsikkokohtaan soveltaa niin kuin se, että tietojen käsittelyn perusteet kurssi ja harjoitustehtävä B2 esimerkiksi, tähän sitten niin kuin tarkennuksena kurssin tiedot ja oma nimi ja se, että kuka on sen kurssin vastuuhenkilö, eli sovelletaan tätä mallipohjaa. Ja sitten, jos on harjoitustyö, niin tätä kakkossivua ei tarvita laisinkaan. Mutta sen sijaan niin opinnäyttöissä niin tämä, että ne on sitten myöskin niin tarkistetaan, että siellä ei ole tällaista niin copy-paste-tyyppistä toimintaa harrastettu. Tämä Turnitin Originality Check-järjestelmä tarkoittaa sitä, että se tarkistaa sen, että sitä sisältöä ei ole lähdetty copy-pastamaan mistään muualta toisesta lähteestä, toisesta opinnäyttöistä tai vaikkapa netistä. Tämä tekee vähän niin kuin Google vaan sellaisen tsekkauksen, että ei sitä samaa tekstiä sinne missään muualla. Sitten tuo kolmas sivu on tällainen kuin Table of Contents. Jos on monisivuinen opinnäyttöä, niin sitten sun pitää tehdä siihen sisällysluettelo, joka on suomen kielellä tuohon kirjoittaa sitten vaan päällä, että sisällysluettelo näin. Kirjoittaisin, jos mä tekisin niin kuin suomenkielisen opinnäyttöä, niin kirjoittaisin näiden englanninkielisten päällä niin kuin suomenkielellä nämä asiat tällä periaatteella. Jos on niin kuin englanninkielinen opinnäyttöä, niin sitten otsikot on niin kuin Table of Contents ja List of Figures ja List of Tables. Sitten tuossa on tällaisten pienempi kuin suurempi merkkien välissä niin kuin tällainen niin kuin näkyy, että References, Table of Contents, Insert Table of Contents, vai mietit, että mitähän toi on. No, tämä on sellainen, että se viittaisi, että jos olisi englanninkielinen Word käytössä, ja englanninkielisessä Wordissä etsit täältä sellaisen valikon, missä lukee References, suomenkielinen tämä References on yhtä kuin viittaukset. Sitten täällä viittaukset kohdassa, eli References kohdassa, katsot sellaisen kuin Table of Contents, eli suomenkielinen sisällysluettelo, toi tosta. Ja sitten valitset sieltä Insert Table of Contents, valitset sieltä tämä noin, eli tästä sitten valitset, että minkä näköinen sisällysluettelo haluat tehdä. Tämä sisällysluettelo on sellainen, että se tehdään yleensä nimenomaan näin. Tuossa vaan, että teet näin ja näin ja näin, sitten se lisää sinne tällaisen automaattisen kentän. Sisällysluettelo tehdään käytännössä automaattisesti. Jos opinnäyttössä käytetään tyylejä otsikoissa, mä palaan tähän tyylin käsitteeseen otsikoissa, niin silloin tämä tyylien käyttäminen otsikossa mahdollistaa tällaisen sisällysluettelon automaattisen luomisen ja sisällysluettelon automaattisen ylläpitämisen. Ja sama sitten, jos käytetään tyylejä kuvioluetteloissa ja taulukkoluetteloissa, silloin voidaan niin kuin automaattisesti luoda luettelo kuvioista ja automaattisesti luoda luettelo
taulukoista, mitä siinä opinnäytetyössä mahdollisesti on. Jos sulla opinnäytetyössä ei ole kuvioita, silloin sun ei tarvitse tehdä tietystikään luettelua kuviosta, tai jos sulla ei ole mitään taulukoita opinnäytetyössä, niin sun ei tarvitse tehdä myöskään luettelua taulukoista siinä opinnäytetyössä. Niin siinä mielessä ne voidaan niin kuin poistaa sikäli kun on tarpeettomia. Jos siellä on vaikkapa kuvioita, niin voit tehdä erikseen kuvioluettelon. Ja se tehdään niin kuin tällä periaatteella, että tuohon paikkaan kursorilla sitten, kursori tuohon, niin sitten siihen paikkaan tulee niin kuin se, mitä sinne lisäät, viittaukset, insert, täältä sitten niin kuin, no yhtä kaikki kuitenkin niin kuin, tuossa lisää kuvaluettelo onkin tuossa paikassa. Insert table of figures, lisää kuvaluettelo tuosta paikasta löytyy. Ja tässä on vähän niin kuin, että näin se tehtäisiin. Jos on vaikkapa harjoitustehtävä, niin ei siellä tarvitse tehdä mitään sisällysluetteloa, ei siellä tarvitse tehdä mitään kuvioluetteloa, ei siellä tarvitse mitään listaa taulukosta tehdä. Mutta jos opinnäytetyö, niin sitten ainakin sisällysluettelo on käytössä pakollinen. Tähän paikkaan luodaan käytännössä sisällysluettelo. Sitten tuossa on niin kuin, seuraavaksi onkin tällainen, että bla bla bla. Tämä on niin esimerkki, että no niin, tuohon paikkaan sitten lähdet kirjoittamaan sitä harjoitustehtäväraporttia, kandityötä, prograadutyötä, mitä se tehtävä sitten onkaan. Ajatus on se, että mä kirjoitan tuohon bla blaan päälle käytännössä niin kuin otsikon. Kirjoitan tähän päälle siellä, että tässä olisi niin kuin, tämä innostuu liikaa, peruutetaan tuossa. Ja vaikka tuolla tavalla, että kirjoitetaan siihen väliin noin, niin nyt johdanto sitten niin painaa enterillä tuossa ja suurena vähän tätä olisi toki voinut suurentaa vähän aikaisemmin, että näkyy paremmin toki. Mutta ajatus on se, että sitten sä lähdet tuohon vaan kirjoittaa. Jos mä nyt tästä niin teen jotain havaintoa, niin tässä voi huomata, että nyt kun mulla näkyy täällä tämä apuviivain, mulla on tässä näkyvissä, tämä pysyy niin kuin koko ajan tämä niin kuin päällä, tämä poistaa apuviivan, että kun tämä on valittu täältä tämä näytä ja viivan, niin tämä niin kuin joko ei näy, tämä pysty- ja vaakasuuntainen apuviiva on tai sitten näkyy. Sitten on niin kuin sellainen, että jos mä suljen Wordin ja käynnistän se uudestaan tai avaan toisen tiedoston, niin tämä niin kuin näkyy koko ajan tai sitten ei näy, riippuu siitä, että onko täällä näytä kohdassa valittu viivan tai ei. Jos tässä näkyy tämä viiva, niin tässä näkyy, että täällä Turun yliopiston kauppakorkeassa tämä vasen marginaali on aika iso, siinä on 4 senttiä peräti. Tässä vasemmassa rannassa tyhjää, eli tässä on eri tämä vasen marginaali, mitä noissa vakiosettelun mukaisissa asiakirjoissa, joissa on ensinnäkin 2 senttiä, tässä on 4 senttiä. Sitten tässä ylärannassa myöskin niin käytännössä 2,5 senttiä tyhjää tilaa. Tämä oikea marginaali näkyy, että siinä on noin pari senttiä. Alamarginaalista nyt en muistakaan, että mitä sanot, se näkyy tuolta sitten jossain kohdassa. Näkyy niin kuin, no, se on muistaakseni myöskin 2,5 senttiä. Ne on sellaisia marginaalit, että ne on sellaiset, mitä ne on, niitä ei tarvitse muuttaa sen kummemmin. Sivunumerointi on tuossa paikassa. Siinä lähtee tämä sivunumerointi käytännössä niin kuin juoksevasti niin, että tällä kansisivulla ei ole mitään sivunumeroa, siellä ei lainkaan numeroa, se on kuitenkin tässä samassa tiedostossa. Sitten tämä sivu, missä on, että jos on opinnäyttöä, niin sitten siellä käytetään tätä plagionin tai kopionin tunnistusjärjestelmää, Turnitin Originality Check-järjestelmää. Tässäkään ei mitään sivunumeroa. Sitten jos siellä on sisäisluettelo, siinäkään mitään sivunumeroa. Sitten eka sivunumero on niin kuin tämän näköinen. Sitten jos mä tätä tekstiä niin tuotan lisää, niin seuraava sivunumero on sitten 6 ja 7 ja 8 ja sivunumerot menee juoksevasti. Tämä asettelu on sitten muuten tällainen niin kuin peirityyppinen, että sitten kun mennään niin kuin seuraavalle sivulle, niin sitten tämä seuraava sivu on sitten sillä tavalla peirityyppinen, että seuraavalla sivulla käytännössä tämä isompi marginaali on tässä oikeassa reunassa. Tämä on ajateltu, että tämä olisi tällaisessa niin kuin aukeavassa kirjassa vähän niin kuin tällainen niin kuin oikeanpuolimmainen sivu tämä tässä, eli tämä sivunumero on aina siellä niin kuin ulkoreunassa, sitten sisäreunassa on niin kuin enemmän niin kuin sidontamarginaalia. Sitten kun mennään niin kuin seuraavalle sivulle, niin se on niin kuin vastaavasti tuossa vasemmassa reunassa, ja silloin tämä sivunumero on siellä niin kuin vasemmassa nurkassa, ja sitten enemmän tyhjää tilaa tässä niin kuin oikeassa reunassa. Ymmärrätte varmaan tällaisen niin kuin kirjatyyppisen
asettelun tällä ladonna, että ne on niin peilikuvina sivut. Mutta niitä ei tarvitse kuitenkaan muuttaa mitenkään siis. Voit vain kirjoittaa tekstiä. Ja myöskään tätä, että mikä tässä onkaan tämä riviväli, eli välistys, sitä ei tarvitse muuttaa, eikä tarvitse muuttaa sitä, että mikä on tämä kirjasin laji tai fontti, ne on käytännössä tänne valmiiksi kaikki leivottuna sisällä. Mutta sen kun sitten kuitenkin tässä ehkä huomattava ja syytäkin sanoa, että tämä tyyli, mitä mä tuossa mainitsin, että tämä otsikkojen tyyli on aika tärkeä asia, koska se vaikuttaa siihen, että voidaanko käyttää tällaista automaattista sisällöluettuna tekemistä vai ei. Mä teen tästä nyt esimerkit, jos tämä eka pääotsikko olisi tällainen kuin johdanto. Sitten voisi olla niin, että seuraava pääotsikko sitten olisi vaikkapa sitten, että teoriaosa. Kirjoitan tuohon, että tässä on opinnäytetyöhön liittyvää teoriataustaa. Vaikka sitten teoria 1 ja sitten olisi vaikkapa tekstiä sen alla ja sitten tulisi taas teoria 2. Nämä olisi sitten vähän sellaisia kakkostason otsikoita tai alaotsikoita. Sellaisella ajatuksella vaikka. Mä tekisin tämän sillä tavalla, että otan täältä näkymistä tämän aloitusnäkymän, noin. Teksti sinänsä pysyy samana riippumatta mitä näkymiä mulla täällä on, että tämä teksti ei muutu siitä mitenkään, lähinnä se, että mitä työkaluja mulla on käytössä. Otan tuon aloitusnäkymän ja sitten näen, että riippuen siitä, että missä mulla on kursori, niin tässä näkyy tällainen alue, missä lukee tyylit, niin täällä on valittuna joku näistä. Jos mulla on kursori tässä paikassa, missä lukee johdanto, klikkaan tällä rivillä, missä lukee johdanto, vaikka tuon D ja A kohdalle. Tai vähän tuohon rivin alkuun tai rivin loppuun ihan sama kuin se on tällä rivillä. Ja näkyy, että tuossa on tällä hetkellä valittuna tällainen, missä lukee 1, AAB ja otsikko 1. Tämä tarkoittaa, että tämä rivi, tämä teksti, tämä on kirjoitettu käyttäen otsikko 1 nimistä tyyliä. Okay. Sitten tämä teksti tässä, missä lukee, että tässä alkaa opinnäytetyön teksti. Mä klikkaan kursori johonkin siihen paikkaan. Näkyy, että tämä teksti on kirjoitettu käyttäen tyyliä Basic First. Eli basic-tyyli, perustyyli. Ja tuo basic first viittaa siihen, että tämä ensimmäinen rivi käytännössä, siinä on sellainen muotoilu, että se alkaa ihan tuosta vasemmasta marginaalista. Jos mä tässä paikassa nyt olisinkin kirjoittanut sitten vaikka, että tehdään tuohon toinen kappale. Eli tässä on tämän johdannon toinen kappale. Kirjoitan tähän tekstiä niin kuin testi. Tässä miten se asettuu noin. No, nyt näkyy siis, että kun minulla on kursori tässä ekassa kappaleessa, tuon ekan lauseen päällä, toisen lauseen päällä, tuon toisen rivin päällä yhtä kaikkea näkyy, että tuossa näkyy, että siinä on valittuna tämä tyyli, niin kuin nimi on Basic First. Sitten kun menen kursorin tähän toiseen kappaleeseen, klikkaan tähän kohtaan, näkyy, että no niin, tämä onkin nimeltä Basic tämä tyyli. Ja tässä opinnäytetyöpohjassa on sellainen idea, että se kappale, joka on niin kuin tämän johdannon, tai siis tämän otsikkorivin jälkeen, tässä on niin tämä johdanto, tyylillä kirjoitettu pääotsikko, otsikko 1, niin se eka kappale, mikä sen jälkeen on kirjoitettu, se on aina tyylillä Basic 1. Tämä Basic 1 tyyli idea on se, että se alkaa heti tuosta niin kuin vasemmasta marginaalista. Sitten ne muut kappaleet, mitkä siinä samassa pääkappaleessa on, niin kuin esimerkiksi tässä tämä kappale, jossa on, että tässä on johdannon toinen kappale. Nämä alkaakin niin kuin sentin verran hisennettynä tuosta vasemmasta reunasta. Ja nämä on tyyliltänsä basickia. Sitten jos mä tekisin tämänkin vaikkapa kolmannen kappaleen, päin pois, niin tämä myöskin, kuten tästä näkyy, niin on basic-tyyli. Ja ainoastaan tämä eka
kappale on Basic First-tyyli, ja kaikki muut on sitten niin kuin Basic-nimisiä, nämä kappaletyylit. Juu, selvä. Sitten jos ajatellaan, että tämä teoriaosa, tämä olisi niin kuin sitten pääkappale 2, vaikkapa näin. Sitten mä ajattelen, että miten me siihen, että se on niin kuin lihavoituna ja se olisi sisennetty niin kuin tohon kohtaan suurin piirtein tämä teksti, missä lukee niin kuin tämä johdanto ja teoriaosa, ja sitten siinä lukisi niin kuin kakkonen, että se on niin kuin kakkoskappale. Niin kunhan mulla on kursori tässä jossain, missä lukee tämä kappale teoriaosa, heti alussa, keskellä, lopussa, missä tahansa kohdassa, nyt sitten valitsin täältä, että mä haluan, että tämä on tyyli ja otsikko 1. Valitsin tämän. Näkyy, että siinä kävikin sillä tavalla, että nyt sitten kävi niin, että tämä pääkappale 1, johdanto, se on omalla sivullaan. Tuossa sivulla numero 5 näköjään. Ja kaikki tekstit, mitä siinä alla, niin kuin sen alla. Sitten tämä toinen pääkappale, jonka nimi on nyt sitten teoriaosa, niin se automaattisesti siirtyykin omalle sivulle. Eli se alkaa niin kuin aina käytännössä tyhjältä sivulta. Ja sitten näkyy, että tässä nyt näkyy tämä peiliasettelu, että nyt sitten tämä sivunumero on täällä vasemmassa reunassa, tämä on niin kuin käytännössä niin kuin tuollaisen aukeava tyyppisen kirjan niin kuin se vasen sivu sitten. Ja sitten näkyy, että tässä on opinnäytetyön liittyvä teoriatausta vaikka näin. Tämä on niin kuin basic-tyyli nyt sitten. Jos halutaan, että tämä olisi nimenomaan basic first, niin pitäisi tuosta valita, että juu, että tämä eka kappale onkin basic first-tyyliä. Täällä on nämä on niin kuin tyylejä, jos sä näitä valitset tuosta, niin että hetkinen, tuo teksti on asettu sen mukaan, että mitä mä valitsen näistä tyyleistä. Nimenomaan. Tämä olisi basic first-tyyliä. Sitten tämä teoria 1, mä haluaisin, että tämä olisi niin kuin otsikko kappale, otsikon nimi olisi teoria 1 vaikkapa. Nyt haluaisin, että tämä olisi niin kuin tavallaan kakkostason otsikko. Että ei se pääotsikko, niin kuin tämä johdanto on pääotsikko, tason otsikko, ja sitten tuo kakkonen teoria, tämä myöskin pääotsikko, tason otsikko. Mä haluaisin, että tämä olisi kakkostason otsikko, niin mä avaan tämän auki tuosta ja katson, että olisiko siellä jotain muita otsikkotasoja. Että avaan sen tuosta auki tyylistä ja näkyy, että se aukeaa niin tämän näköinen, että täällä on niin tällaisia näkymiä, se on valittavissa otsikko 1, otsikko 2, otsikko 3, 4 otsikkotasoa ainakin olemassa. Jos mä nyt tuossa paikassa valitsenkin tämän otsikko 2, näkyy, että näin sitten valintaa mahdollista, niin nämä tyylit saa näkyvillä niin tuossa näin, tai sitten ne saa auki tällaisena niin kuin ikkunana. Sitten tätä ikkuna voi vielä niin kuin suurentaa ja pienentää ja siirtää haluamansa paikkaan. Ja nyt sitten, kun tässä on kursori tässä kakkosotsikkotason kohdalla, niin sitten mä tässä kohdassa klikkaan, että tämä olisi niin kuin otsikko 2-tasoinen. Sitten tuossa olisi niin kuin basic first, eli tässäkin eka kappale, joka tulee niin kuin otsikon jälkeen aina olisi basic first-tyylinen. Sitten tuossa teoria 2, kursori sillä rivillä, niin tämä olisi niin kuin otsikko 2-tasoinen ja näin se toimii. Näin mä niin kuin käytännössä muotoilen tämän opinnäyttöön tai mikä tahansa raportti, jonka kyseessä hetkessä käytetään tyylejä. Tyylit yleensäkin liittyy aina siihen, että miten erotetaan siitä tekstistä, muusta perustekstistä niin kuin otsikot, miten määritellään se, että joku on niin kuin ykköstason otsikko, joku on kakkostason otsikko, joku on kolmostason otsikko. Ja nimenomaan tämä tyylien käyttö on niin kuin se juju, mikä liittyy siihen, että miten mä saan tehtyä tähän vaikka automaattisesti sisällysluettelon. Että jos mä oon käyttänyt tässä opinnäyttössä tai raportissa nyt sitten tyylejä tällä periaatteella, että jos siellä on niin ykköstason otsikko, niin merkkaan täältä, että se on niin ykköstason otsikko. Kaikki ykköstason otsikot merkataan niin sillä tavalla, että katsotaan, että joo, se on ykköstason otsikko. Sitten kaikki kakkostason otsikot on niin merkattu tuosta, että se on kakkostason otsikko. Sitten kaikki muut sitten tekstit on niin joko basic first tai basic, riippuu siitä, että onko se niin aina se kappale niin ensimmäinen kappale siinä pääkappaleessa otsikon jälkeen, vai onko se sitten niin joku toinen kappale, niin nämä toiset kappaleet on niin basic ja sitten tämä eka on niin yhtä kuin tämä basic first. Tämä on se tapa, millä mä saan niin aikaiseksi nopeasti niin sen näköisen opinnäytteen, mitä niin pitää ollakin Turun yliopiston kauppakorkeassa noin niin ulkonäöllisesti asettelultaan. Eli ei tarvitse muuttaa mitään näitä marginaaleja, ei rivivälejä, ei mitään niin reunuksia ylhäällä, alhaalla, oikealla, vasemmalla, annetaan niitä olla ihan niin kuin nyt on. Sitten mä halusin, että nyt mä teen tämän sisällysluettelon tässä paikassa, missä on nyt tämä sisällysluettelon paikka, niin teen kursorin vaikkapa tuohon paikkaan alkuun, että katsotaan, että miten mä lisään tämän sisällysluettelon. Jätän tuosta tuon referenssiis, eli viittaukset, sen valitsen. Sitten lisää sieltä viittauksesta Table of Contents, eli tämä sisällysluettelo, tuosta noin. Sitten Insert Table of Contents olisi yhtä kuin tuosta. Tämä automaattinen sisällysluettelo. Sitten näkyy, että no niin, ennen kuin ehdit sanoa kissakaan, niin sinne tuli niin kuin automaattisesti tällainen sisällysluettelokenttä.
kun sä liikutat kursori tässä, niin näkyy, että se on tällainen harmaa, eli tämä on automaattisesti tehty kenttä, ja tämä katsoo, että sinne haettiin, että siellä on tällainen ykköstason otsikko kuin johdanto, tällainen kakkostason otsikko kuin teoriaosa, sitten siellä on tällainen kakkostason otsikko kuin teoria 1 ja tällainen kakkostason otsikko kuin teoria 2. Sitten tämä eka otsikko, tämä johdanto 1, se on sivulla 5, sitten ne loput on näkyy sivulla 6. Sitten mä voin tästä niin kuin kumittaa tai pyyhkiä tai poistaa tuon tuosta. Tämä oli vähän niin kuin vaan muistina, että näin sinne lisättiin tätä sisällysluetteloa. Jos mä haluaisin, että tuossa ei lukisi tuota sisällyssanaa, jos mä haluaisin, että siinä lukisi nimenomaan luettelo, mä voisin tämän kirjoittaa siihen. Jos mä haluaisin, että se olisi nimenomaan mustalla, niin mä voisin tämänkin vetää alueeksi ja täältä sitten aloituskohdasta valita, että tämän tekstin väri onkin nyt sitten niin käytössä musta vaikka. Tai sitten jos mä haluan, että toi tuosta kokonaan pois, niin mä voin tämän niin vaikka tuosta pyyhkiä pois. Noin. Juju tässä on nyt sitten sen tyyppinen tässä automaattisessa sisällysluettelossa. Huomaat, että ei tarvinnut kirjoittaa, että mikä on se eka otsikko, eikä tarvinnut kirjoittaa, että mikä on se toinen otsikko, eikä tarvinnut muistella, että onko ne otsikot millä sivuilla, vaan se tuli niin täysin automaattisesti. Tuli täysin automaattisena pisteitä ja taset on sen mukana, mitä se pitääkin olla. Hienoa tässä on myöskin se, että jos käy niin, että sitten saa muokkaa tätä opinnäytteitä, tätä raporttia. Huomaat, että joo, mun pitää tänään vähän niin kuin lisätä tekstiä ja vaikka tuossakin kohdassa niin kuin, tämä otsikko tuossa teoria 1, niin tämä olikin niin kuin, vaikka niin, että teoriaan liittyen yritysten verkostoitumiseen. Jos tällainen tapaus siis, että sä niin kuin muokkaat vaikka näitä otsikoita. Vaikka näin. Mä muutin, että ei tuo otsikko ollutkaan hyvä tuo teoria 1, vaan tämä olisi parempi otsikko. Niin sitten mä voin mennä tänne itse sisällysluetteloon, missä tämä onkaan täällä, ja klikata tämän sisällysluettelon päällä. Se näkyy, että siellä edelleenkin nyt lukee teoria 1, vaikka mä muutin tänne tekstiin, että se olisi ihan jotain muuta. Se eka otsikko, tämä, joka oli alun perin teoria 1, niin se on teoria liittyen yritysten verkostoitumiseen. Mä menen tänne itse sisällysluettelon, tämän sisällysluettelon päällä paina hiiren oikeata painiketta tässä. Siksi. Sitten tästä hiiren oikeasta painikkeesta niin valitsen tällaisen, missä lukee, että päivitä kenttä. Ja tämä päivitä kenttä viittaa sitten, että tämä koko sisällysluettelo, mikä tuossa näkyy, niin tämä on tuollainen iso kenttä. Se on vähän niin kuin funktio vaan. Eli sellainen toiminnallisuus, sellainen kenttä, joka käytännössä katsoo siitä asiakirjasta koko tiedostosta, että on siellä sitten sivuja niin kuin 6 kappaletta tai 60 tai 600, niin se katsoo hetkessä kaikki sivut läpi, että mitä se otsikko 1 siellä on, mitä otsikko 2 kerran ne tähän ja laittaa niiden sivunumerot tuohon allekkain. Valitsen tämän päivitä kenttä. Sitten kysyy, että mitä sä haluat sieltä sitten päivittää oikein. Haluatko päivittää pelkästään nämä sivunumerot? Eli olisi niin, että mä olisin kirjoittanut sinne sitten niin sitä perustekstiä lisää sinne väliin. Sitten sivunumerot olisikin niin kuin muuttunut. Olisi tullut lisää tekstiä, niin että ne myöhemmät otsikot olisi vaikkapa siirtynyt eteenpäin, että ne olisikin mennyt sivulle 7 ja 8 ja 9 ja näin päin pois. Voisin pelkästään nämä sivunumerot päivittää. Tai niin kuin tässäkin tapauksessa, kun mä muutin tuon yhden kakkostason otsikon, niin mä valitsen päivitä koko luettelo, paina OK ja näkyy, että no niin, nyt sitten se päivittää sen koko sisällysluettelon yhdellä kertaa. Näkyy, että nyt se otsikko 2.1, se onkin nyt sitten teoria liittyen yritysten verkostoitumiseen. Ja se heti kohta hetkessä käytännössä pistää sen sisällysluettelon ajan tasalle. Tai niin kuin nopeuttaa tätä työskentelyä merkittävästi. Ajattelen, että jos sä tekisit sisällysluettelon niin, että kirjoittaisit tänne niin kuin pikkuhiljaa käsiperillä tekstiä ja sitten niin sisällysluettelonkin tekisit sillä tavalla, että katsoisit, että missä löytyy niin kuin seuraava otsikko ja kirjoittaisit sen otsikko sinne sisällysluettelon käsiperillä. Ja sitten kun vähänkin sitten joutuisi niin kuin muokkaamaan ja lisäät jotain tai näin, niin se olisi hirveä ylläpitäminen käsin, niin tämä nopeuttaa sitä toimintaa aika isosti. Mutta tämä perustuu kuitenkin niin kuin siihen, että käytetään tekstissä tyylejä. Näitä tyylejä löytyy kyllä sitten muistakin tekstinkäsittelyohjelmissa kuin pelkästään Wordissä, että on sitten mikä tahansa tekstinkäsittelyohjelman käytössä, niin siellä voidaan käyttää tyylejä ja niiden idea on juurikin niin kuin sama, että niiden kanssa voidaan niin kuin yhdellä kertaa muuttaa tyyliominaisuuksia. Se voisit muuttaa vaikkapa niin, että otsikko 1 fontti, kirjasin, on vaikkapa erinäköinen, suurennat sitä tai pienennät, niin kaikki ne otsikot, missä on otsikko 1, niin muuttuisi yhdellä kertaa. Tai niin, että vaikkapa tämä perusteksti, tämä basic first teksti,
Niin jos tässä vaikka muutettaisiin hiukan jotain, että muutetaan vaikka fonttia hiukan, niin se muuttuu kautta koko asiakirja. Vaikka jos 500 sivua, niin kaikki 500 sivua muuttuisi yhdellä kertaa. Kaikkien niiden sivujen niin kuin nämä Basic First-tyylit muuttuisi. Tai sitten varsinkin, jos sä muutat vaikkapa otsikko vähän, niin kuin, että vähän isompi fontti, vähän pienempi fontti, vähän muutetaan vaikka sisällöstä enemmän tai vähemmän, niin se muuttuisi niin kuin koko asiakirjassa kautta linjan yhdellä kertaa. Nämä tyylit on erittäin tehokas tapa niin kuin monisivuisia tiedostoja, monisivuisia raportteja hallita. OpenEdTöissä nyt sitten näitä tyylejä ei tarkoitus niin lähteä muuttamaan ja muokkaamaan mihinkään suuntaan, että siksi näistä niin huomaa, että olisi mitään olennaista eroa muuta kuin siinä, että voi sisällysluettelon tehdä niin automaattisesti. Myöskin muuta sitten niin nämä niin näkyy, että tästä tyylistä ja lukee niin kuvaotsikko. Esimerkiksi tämä kuvaotsikko ja sitten tuossa toi niin kuvaotsikko varsinkin. Ja myöskin täällä sitten niin tämä table name, niin näitä käytetään sitten sillä tavalla, että jos sulla on siellä niin kuvia OpenEdTöissä, aika usein on, että siellä on jonkinnäköinen pylväskuvio tai joku, että sen ja sen teorian mukaan tehdään näin, ja sitten se on niin se teoria siinä sitten kuvan, niin sitten kuvan alle laitetaan aina niin kuvan seliteteksti, niin siinä selitetekstissä kannattaisi käyttää kuvaotsikkonimeä, tai sitten jos on tällainen taulukko, niin sitten niin table-tyyliä, koska sitten taas tämä kuvaluettelo ja taulukkoluettelo perustuu siihen, että katsotaan, että missä paikassa on taulukkotyyliä tai kuvaotsikkotyyliä. Samalla tavalla kuin nämä niin kuin otsikko 1, 2, niiden käyttö perustuu siihen, että sä merkkaat tänne erikseen, että tämä on niin kuin otsikko 1, ja merkkaat, että tämä on otsikko 2, ja sitten kun tehdään sisällysluettelo, niin tämä sisällysluettelo toiminto, tämä automaattinen sisällysluettelon lisäämistoiminto käytännössä kerää kaikki ykköstaso-otsikot ja kakkostaso-otsikot allekkaan ja laittaa sinne sivunumerot. Samalla tavalla sitten myöskin niin kuin kuvaluetteloissa, kun sä käytät kuvien seliteteksteissä kuvaotsikkotyyliä, sitten sä keräät sinne käytännössä, että kuva se ja se löytyy sivulta 27 ja joku toisen niminen kuva löytyy taas sivulta 32. Eli se tekee niin tällaisen kuvaluettelon niin kuin hetkessä. Ja vastaavalla tavalla sitten taulukkoluettelo, kun käytät taulukkojen nimissä table-tyyliä. Okei, näin niin kuin lyhyesti. Onko teillä tähän liittyen niin kuin kysymyksiä, että miten tätä OpenEdTöä pohjaa tai tähän liittyviä tyylejä niin kuin voisi ehkä käyttää? Tuossa mainittiin tosiaankin, että sä voit käyttää tätä OpenEdTöä pohjaa, että esimerkiksi mun kurssilla, niin kuin mä yleensäkin suosittelen, että käytät tätä OpenEdTöä pohjaa niin kuin harjoitustöiden tekemisessä, vastamisessa, sitä kautta tätä tulee pikkuhiljaa tutuksi. Viime kädessä sitten ainakin, kun tehdään kandityötä ja gradutyötä, niin ne tehdään niin kuin tämän pohjan päälle. Ja ne sitten nimenomaan kannattaa niin kuin se sisäistä ja keksiä, että siinä tekstissä pitää ja kannattaa ehdottomasti käyttää näitä tyylejä, koska se nopeuttaa ja helpottaa sisällysluettelon tekemistä suuresti. Muutenkin se asiakirjan laatimista. Voi kysyä tähän liittyen jotain, jos on mielessä. Ei taida nyt olla, niin mä pistän tässä tämän jakamisen nyt sitten niin kuin tästä kohtaa vähän niin kuin stoppiin ja